Tervetuloa tänne kanavalle ja tämän kanavan idea on semmoinen mielenterveys stigman poistaminen ja sitten mä yritän mahdollisimman paljon tehdä sitä. Mulla on oikeastaan kaksi tietä, mihin mä teen sitä. Toinen on, että mä periaatteessa teen niin kuin, no mä voisin sulle sanoa tälle ammattikielellä, mä teen niin kuin psykoedukaatiota, että mä opetan Joo. ihmisille, mitä on masennus, ahdistus, psykoosi. Mä oon katsonut, että sulla on hyvin samantyyllisiä juttuja, miksi se on tosi kiva, Joo. että mä itselle on sille iso juttu, että sä oot täällä. Ja sit juttelen paljon ihmisille niin kuin chatissa vastainen, että jos ihmisiä kiinnostaa niin kuin asiat ja yritän niin kuin pitää yhteyttä tässä. Ja sit toinen iso juttu on, että mä pyydän tänne säännöllisesti, nyt on ollut niin kuin pääasiassa live-striimaajia ja YouTubettajia vieraana. Ja sitten he kertoo elämästään ja sitten eri ihmisillä on erilaisia elämän juttuja ollut, niin sitten siitäkin tulee vähän sitä samaa, että ihmiset puhelee vähän, että no miten minun elämä on mennyt, niin sitten katsojille tulee sellainen olo, että no hei, tuo uskaltaa kanssa sanoa, niin ehkä minäkin voisin mennä vaikka hakemaan apua. Tai, että kun se on yllättävän yleistä, että ei oikein ole uskallettu jotenkin vaikka mennä sanomaan työterveyteen tai silleen, sitä ei aina tajuakaan, kun katsoo silleen, vaikka nykyään lehtiä ja siellä puhutaan tosi avoimesti niin kuin terapiasta ja näin, että se voi olla monelle ihmiselle semmoinen ihan vieras asia vielä. Niinpä. Sitä tässä sitten tehdään. Joo, se on tosi tärkeää duunia, olet kyllä tehnyt tässä suhteessa. Mä en ole siis kauheasti niin kuin seurannut sun striimejä enkä mitään, mutta sitten kun sä laitoit mulle viestiä joskus, niin sitten mä niinku vasta rupesin katsoa, että mikä siepä tämä oikein on ja mitä tämä on tehnyt. Ja tosiaan täytyy kyllä hattua nostaa, että tosi tärkeää mielenterveystyötä. Ja toi on just se, että kaikki tavat, millä saadaan sitä niinku kynnystä madallettua, että ihmiset vaan niinku puhuu asioista ja uskaltaa mennä just vaikka työterveyteen tai minne tahansa ottamaan puheeksi, vaikka minkä ikinä onkaan, mitä ikinä mieli oireilee, niin se on vaan niinku aina plussaa, jos ihmiset enemmän hakee apua. On. Tässä tuli heti hyvä kysymys meidän vakiokatsoja Hebeltä, että sun ei tarvitse nyt vastata tähän. Mä toivon, että tämä vastautuu automaattisesti, mutta hän kysyi, että mua kiinnostaa Mäkipeltä kovasti. Mistä tämä kaikki mielenkiinto ja miten ihmeessä löydät niin mielenkiintoisia aiheita? Samaa kiinnostaa minua, että miksi sinusta on tullut tuommoinen ihminen, että sulla on hirmu kiinnostus kaikkiin tähän. Niin kun, teet paljon sellaista niin faktavideoa. Että mistä se niinku tulee, kun meitä eri ihmisiä niin kiinnostaa erilaiset asiat, että miksi just sinä oot, niin tykkäät niin paljon hakea. Sä varmaan niinku tietoa oot joutunut hakemaan sun YouTube-uran aikana ihan valtavia määriä. Kyllä, joo. Niin kuin varmaan itsekin mielenterveyden ammattilaisena tiedät ja mielentyöntekijät, että siihen ei ole mitään helppoa vastausta, että miksi ihmiset kiinnostaa, mikä se kiinnostaakin. En mä varmaan itse asiassa täysin tiedä, mutta se on semmoinen keskeinen motivaatio ollut niin kuin mun elämässä. Ehkä mä tunnistan sen sieltä niin kuin ihan kouluajoista. Kyllä mä tunnistan sen vielä kauempaa, että mä oon ihan kauheasti kiinnostunut niin kuin tietää asioita. Tulee esimerkiksi mieleen, että lapsena meille tilattiin semmoista kirjasarjaa. Mä en muista, mikä se kirjasarja oli, mutta siinä oli joka kirja. Tuli se joku kirjakerho. Ja kerran kuussa sieltä tuli sit kirja, jossa oli jotain teemaa käsitelty. Yhdessä kirjassa oli dinosauruksia ja yhdessä jotain merta ja tämmöisiä. En mä muista, että mä skidinä luin niitä aivan niin kuin joka sivun ihan innoissani imaisin itseeni. Ja mä oon tykännyt lukea ihan kauheasti kaikkea, tiedätkö, Guinnessin ennätyskirjoja ja sanakirjoja ja maan kaikkia karttoja ja tämmöisiä. Tunnistan, että musta on niin kuin lapsesta asti ollut semmoinen vahva kiinnostus ihan vaan tätä maailmaa kohtaan ja oppimista kohtaan. Ja se on oikeastaan niin kuin kantanut tähän asti. Olen tehnyt aika paljon uravalintoja nimenomaan sen näkökulmasta, että mikä mua sisäisesti kiinnostaa. Ja ihan niin kuin sen oppimisen ohjaamana. Minkä ikäinen sä oot? 3-3. No sä oot 88 syntynyt. Mä oon 84, mutta mä muistan 4 vuotta vanhempi. Silloin, kun minä olin lapsi, niin oli hirveä iso juttu. Muistatko semmoisen kirjasarjan vaikka, kun Mikä, missä, milloin? Joo, muistan. Ja niitäkin on tullut luettua. Ja Guinness oli, ja sitten oli joku, sitten oli näitä tämmöisiä uskomattomat jutut kirjoja, ne tuli vähän myöhemmin. Ja sitten niin kuin joka kodissa oli niin kuin ensyklopedia. Jep. Suomen luontokirjasarja, semmoinen. Niinpä, kyllä. Ja niitä tuli luettua ihan hirveästi, koska ei ollut nettiä.
Niinpä. Siis sehän on ihan sitä samaa, mitä mä teen nyt vaikka noin 50 ihmeellistä faktaa videot, niin sehän on ihan sama kuin 15 vuotta sitten otin jonkun tuommoisen uskomattomia asioita, uskomatonta, mutta totta kirjan käteen ja luki sieltä asioita. Joo. Se on. Formaatit muuttuu, mutta kiinnostus on pysynyt samana. Joo. No hei, semmoisella kaavalla... Se on sitten vähän McCallani, ja saako täällä juoda? Anna mennä vaan McCallanit. Jos sä oot harrastaja. Mä oon viskiharrastaja ollut. Niin kuin, joo, en ole ollut kovin kauan, mutta mun veli tutustutti mut hyvin skotlantilaisiin savuviskeihin. Ja joskus, mitähän siitä olisi, 4 vuotta. Ja sen jälkeen mä oon aina sitten tykännyt harrastaa. Ja nimenomaan siis harrastaa, että tosi vähän tulee juotua, mutta enemmän just hankittua ja sitten maistettua. Joku hieno pullo ja sitten sitä niin kuin aina harkitusti ottaa jotain Artbeckia. Kyllä, just näin. Artbeck on kanssa ihan hyvä. Savuviskistä mulla on jäänyt mieleen semmoinen, oliko se joku Artbeck Uigedail tai joku tämmöinen pullo. Se oli niin ultrasavuinen, semmoinen oikein tuntui tuolla nenän poimuissa. Että kyllä, kyllä. Ne on kyllä hyviä, joo. On, joo. Joo, sori, mä vein tämän heti johonkin sivuraiteille mun viskistä. Ei haittaa, se on just hyvä, kun mä oon siis psykoanalyyttinen terapeutti. Noniin. Niin. Eli vapaata assosiaatiota saa nyt harrastaa. Just näin. Mä rakastan sitä, että tässähän näissä keskusteluissa mä joudun niin kuin vähän johtamaan keskustelua, mutta tuolla terapiassa niin kyllä se on aika semmoista niin kuin vapaata ja mä annan niin kuin asiakkaan ohjailla keskustelua tosi paljon, mutta kyllähän siinä semmoinen fokus on nykyään niin kuin aika voimakas myös, että ei se ole enää ihan semmoista freudilaista. Ei. Kauheasti ei varmaan niin kuin ole puitteitakaan, että voisi ihmiset niin kuin vuosikaupalla olla jossain pitkässä psykoanalyysissä, tai eihän semmoisen saa rahoitustakaan. Tietenkin sitten rikkaat voi itse ostaa itselleen vuosikaupalla psykoanalyysiä. Mutta... Minä itse asiassa itse kävin silloin, kun mä lähdin kouluttautumaan, niin se vähän kuuluu siihen aikaan. Niin niinpä. Mä kävin joku 540 tuntia psykoanalyysissä. Kova. 4 vuotta, 4 kertaa viikossa. No niin. Se oli aika setti, että kyllä mun täytyy myöntää, että se niin kun muutti jotenkin tosi paljon persoonaa ja tuli niin kun, omat jutut tuli tosi tutuiksi. Ja, varmasti, joo. Ja se, mutta oikeastaan niin kun, esim. Selvisin ilman avioeroa siitä, mikä on tosi tyypillisiä juttuja ja tälleen. Mutta oli se semmoista aikaa, että kyllä se niin kuin oli semmoista hämmennystä koko ajan ja oli niin kuin hirveästi uutta löytyi. Ja niin kuin, mä veikkaan, että kaikki nämä esim. Että mä oon ruvennut striimaamaan ja uskaltanut tehdä kaikkea, mitä mä oon halunnut, niin on jotenkin sidottu myös siihen, että mä silloin niin kuin avauduin aika paljon henkisesti ja rupesin seuraamaan omia halujani enemmän. Hyvä, se on ollut sulle hyvä matka. Joo, siis semmoinen tarkoitus olisi, että sä voisit kertoa, että no miten sinä oot, missä sä oot kasvanut ja onko sun elämässä ollut semmoisia vaiheita, mitkä on vaikuttanut suhun paljon. Vähän semmoinen just semmoinen psykoanalyyttinen seikkailu. Joo. Ja sitten kiinnostaisi tosi paljon, kun päästään siihen pisteeseen, että miten sä oot ajautunut tekemään tubea, mitä sä oot opiskellut. Jos sä haluat puhua vähän parisuhteesta, että miten sulla on ne asiat mennyt. Onko sulla esim. Perhettä vielä? Ei ole pakko sanoa, jos et halua näistä mistään, mutta... Ja sitten mua kiinnostaa aina hirveän paljon niin kuin ihan lopuksi, että minkälaisia unelmia sinulla on tällä hetkellä. Että mitä sä haluaisit tehdä? Nyt mä tiedän, että sä oot valmistumassa, kun sit päästään siihenkin ja näin. Mikä sua niin kuin kiehtoo periaatteessa vaikka seuraavina vuosina? Ja semmoinen, että mihinkä sinun elämä voisi vie, jos sä saisit itse niin kuin toivoa jotakin. Niinpä, joo. Tämä on silleen mulle tosi iso, mä sanon vielä yhden asian, sitten se päästä ääneen. Joo. Tämä on mulle iso päivä, että mulla varmistui tällä viikolla semmoinen asia, että yksi yritys nimeltä Heltti, se on tämmöinen mielen- ja työterveysalan tosi moderni firma, niin semmoinen varmistui, että mä periaatteessa on lokakuusta lähtien täyspäiväinen sisällöntuottaja. Hei, loistavaa. Onneksi on. Mulle on niinku ihan spesiaali. Tosi kiva tehdä. Sä voit vaan kuvitella, miten iso juttu se on. Niinku se on kyllä tosi iso juttu. Semmoinen. Niinku, se on niinku varmistuu, että nyt se on niinku lopulta siinä pisteessä. Mahtavaa. Joo, tosi kova juttu. Mut anna mennä. Mistä sä oot kotosi? Kauhean iso toi sun kysymys. Sä niinku
pyöritit kaikki kysymykset heti yhteen kasaan, niin mä saan itse poimia vapaasti, mistä mä haluan. Itse asiassa jos joku on katsellut mun videoita niin kuin kauemman aikaa, niin kyllä porukka tietää, että mä oon aika avoimesti kertonut. Mä teen paljon tietovideoita, mutta sitten välillä mä aina teen jotain aika henkilökohtaisestikin, että jollain voi olla niin kuin jo, sori jos tulee kauheasti toistoa tässä, mä yritän kertoa jotain uuttakin, mutta... Ei haittaa. Siis kuitenkin... Ei haittaa joo, toista. Joo, niin kysy ja puutu, jos tuntuu siltä. Mutta mä oon tosiaan Pohjanmaalta kotoisin ja ruotsinkieliseltä Pohjanmaalta, eli Pietarsaaresta, Jakobstadista. Siellä mä oon elämäni ensimmäiset 20 vuotta asunut jo. Siinä välissä meillä on vähän ollut muuttoa. Me ollaan käyty Porvoossa perheen kanssa ja sitten mä oon asunut Oulussa vuoden, mutta pääsääntöisesti Pietarsaaressa. Joo. Ja mä oon siis ihan suomenkielinen äidinkieleltäni, mutta mä oon käynyt semmoisen kielikylpytarhan ja koulun, että käytännössä suomenkielisille oppilaille oli ruotsiksi opetusta ja siinä oppii aika hyvin kyllä molemmat kielet. Joo. Joo, sieltä mä oon kotoisin, isä, perheeseen kuuluu isä, äiti, isoveli, pikkuveli ja vanhemmat on eronnut, että ehkä se on yksi semmoinen keskeinen, kun kysyt, että mitkä on ollut semmoisia niin kuin itteen vaikuttaneita kokemuksia. Niin, minkä ikäinen niin, sä olisit, kun sun vanhemmat erosi? No itse asiassa vanhemmat erosi 2 kertaa. Ensimmäisen kerran, kun se tapahtui, niin mä olin 5-luokalla ja silloin ne oli vuoden niin kuin asumuserossa ja me käytiin silloin äitin kanssa siellä Oulussa, isä asui Pietarsaaressa. Ja sitten ne löysi sovinnon ja päätti mennä takaisin yhteen, palattiin Pietarsaareen 6-luokalle, mä menin silloin. Mm. Ja sitten oli aika tasasta, mutta sitten kun mä aikuistuin, niin sitten ne toisen kerran erosi niin kuin lopullisesti. Että... Vähän niin kuin lapset, kun oli saatu sitten tiettyyn pisteeseen, niin joo, aika perinteisille. Joo, kyllä. Kyllä se lapset vaikutti varmaan siihen yhteen menemiseen myös. Ja... Mm. Mutta siinä oli niin kuin, ehkä... Siihen eroon vaikutti kaikista eniten just ehkä niin kuin iskän ongelmat. Iskä on tehnyt reissutyötä. Meillä on semmoinen perheyritys, jossa iskä on tosi paljon niin kuin priorisoinut sitä niin kuin reissuhommaa ja työtä perheen edelle. Ja siinä ehkä se niin kuin parisuhde ja perhe on kärsinyt. Ja sitten iskällä on aika paha alkoholiongelma ollut niin kauan kuin mä muistan ja on edelleen. Niin se vaikutti myös tosi paljon. Sitä äitillä oli omat kriisinsä, missä hän ei sit saanut tukea isältä niin kuin olisi halunnut. Niin sitten se asiat johti siihen. Mutta ehkä se avioero ei ole niin paljon vaikuttanut kuin sitten ehkä just ne huoli niistä vanhempien ongelmista, niin vaikka isän alkoholiongelma on ollut semmoinen, joka on niin kuin aika paljon varjostanut lapsuutta. Tosin täytyy sanoa, että minulla on ollut hyvä lapsuus ja isä ja äiti molemmat ovat olleet hirveän niin kuin huolehtivia ja rakastavaisia, joilla on paljon tehty yhdessä, mutta sitten niillä on ollut ne omat ongelmat ja nekin olisi näkynyt tiettyinä päivinä ja tiettyinä viikkoina. Jos heti kysyn tälleen, niin kun, mikä kiinnostaa niin kun itseä tietysti, ja ootko sä havainnut, että mihin vaikka se isän alkoholiongelma on vaikuttanut sun elämässä? Niin kun, nyt aikuisena, ootko miettinyt näitä juttuja, että mihinkä se olisi sun elämän varrella vaikuttanut, että sä oot katsonut semmoista, ollut huolissaan lapsena? Joo, on mä sitä jonkun verran miettinyt. Ehkä justiin niin kun... Tietenkin semmoinen kaikista ilmeisin vastaus on se, että mä oon ollut aina kauhean varovainen alkoholin kanssa. Mm. Meni hirveän kauan aikaa ennen kuin mä ylipäänsä join mitään olutta tai mitään. Ja semmoinen niin varovaisuus niin kuin siinä. Nykyään mä käytän alkoholia, mutta hyvin vähän edelleen ja tosi niin kuin enemmän kohtuudella kuin tyypillinen kohtuukäyttäjä Suomessa. Mutta kyllä sitten varmaan just se... Niin kuin, se, että se on ollut semmoinen prosessi, että aluksi ajattelin enemmän, että voisi ehkä niin kuin tehdä sille asialle jotain. Ja oli enemmän just niin kuin siinä varhaisessa aikuisuudessa kävin isän kanssa jossain A-klinikalla ja yritin tukea, että no nyt mä vielä ehkä voin jotain tehdä. Mm-hmm. Ja aina ollut semmoinen niin kuin jomotus, että pitäisikö mun niin kuin tiukemmin ottaa kiinni rinnuksista ja sanoa, että nyt lopetan vai onko niin kuin jotain, mitä mä voisin tehdä, että semmoinen huoli. Mutta sitten se on ollut siitä pois kasvaminen, on ollut oma prosessinsa, että on niinku tunnustanut itselleen sen, että tämä on nimenomaan hänen ongelma ja sä et voi sille mitään tehdä, että sä voit olla tukena ja apuna ja näin, mutta sä et voi sitä niinku muuttaa. Just näin. Ehkä se on ollut yksi semmoinen prosessi, minkä on käynyt siinä itse läpi. Se on iso reitti aina kuljettavaksi. Ja kyllä. Toi on varmaan semmoinen, mihinkä niinku
törmää just terapiahommissa tosi paljon, että on vielä se olo, että tämä on minusta kiinni ja minä voisin pelastaa, ja kun oikeasti todennäköisesti ei voi pelastaa. Että se loppupeleissä alkoholismi lähtee sitten pois tosi pahan terveysongelman tai jonkun tosi ison mullistuksen kautta, että hyvin harvoin niin kun ne läheiset sitä, vaikka lapset, saa pois. Että, Niinpä. Joo, ehkä mä oon siinä samaistunut aika paljon äitinkin, että sehän on niin kuin puolisolle varmaan kaikista isoin kamppailu, että mitä puoliso voisi tehdä niin kuin toisen eteen. Et niitä ajatuksia huomasin, että äiti kävi paljon läpi, ja mä oon ehkä aina vähän semmoinen äitin poika, niin sitten kauheasti on empatisoinut sitä ja miettinyt, että no, voisiko sitä itsekin tehdä jotain. Ehkä yksi semmoinen, että huomaa, että aika aikaisin niin kuin tavallaan on joutunut kasvamaan tai kypsymään. Mä muistan monia semmoisia hetkiä, kun kotona vaikka iskä on ollut aivan niin kuin tuhannen päissä, ja on tullut itselle semmoinen olo, että vitsi, että tuo isä käyttäytyy niin kuin lapsi, että mäkö tässä nyt on aikuinen, kun isä on ihan niin kuin lapsi. Niin tavallaan semmoinen niin kuin varhainen jotenkin jonkunlaisen, ei nyt ehkä aikuisen roolin, mutta semmoisen vähän niin kuin kypsän roolin ottaminen itselleen, niin varmaan se on vaikuttanut jollain tavalla omaan persoonaan myös. Joo. Että oletko ollut niin kuin varhain semmoinen aika järkevä ja silleen niin kuin huolehtiva? No joo, on mä ollut joo, kyllä. Joo. Mä oon ollut kyllä myös niin kuin kuulemma temperamentiltaan semmoinen aika rauhallinen lapsi ja semmoinen niin kuin harkitseva niin kuin ihan pienestä pitää, mutta kyllä mä huomaan, että mä oon ottanut semmoista vähän niin kuin järkevää roolia ehkä sitten perheessä ja huolehtinut asioista tai huolehtinut pikkuveljestä ja niin edelleen. Joo. No mites hei, tuo on varmaan niin kuin iso vaikutin elämässä, ja kun sä oot niin kuin mä pystyn sanomaan jo nyt, että sä oot niin kuin tietysti hienolla tavalla sitä käsitellyt, koska sä pystyt tolleen puhumaan siitä, että se on yleensä niin kuin, mä voin tuolta terapiasta poimia, niin kuin ihminen tulee ja se monesti sanoo terapialla, että ei ole mitään ongelmaa perheessä. Ja sitten menee vuositerapiaa tai puoli vuotta, niin se kertoo, että on meillä ollut tämmöinen ongelma. Niinpä. Ja sitten sitä niin kuin varovaisesti käsitellään, että susta huomaa silleen, että se on sulle jo niin kuin aika silleen ahdistamaton asia tietyllä tavalla. No joo. Sä et enää mene sitä niin kuin lukkoon hirveästi. Joo, on semmoinen, että kun sitä on kuitenkin käsitellyt ja nimenomaan keskustelemalla. Esimerkiksi mun vaimo on ollut tosi tärkeä siinä, että sieltä niin kuin siitä lähtien, kun me tavattiin ekaa kertaa yli 10 vuotta sitten, niin me ollaan puhuttu tosi avoimesti ja käsitelty niin kuin kipeitäkin kokemuksia, niin se on ollut aika tärkeä. Mutta muitakin läheisiä ystäviä on ollut, mutta se ei ole itsestään selvää, että ollaan siinä pisteessä. Että, kyllä mä muistan, että mulla varsinkin nuorena se mun tapa tavallaan kohdata niitä ahdistavia tunteita oli vaan niin kuin vetäytyä tilanteesta ja mennä omaan huoneeseen ja laittaa ovi kiinni ja paeta johonkin ihan muuhun tekemiseen ja olla vaan niin kuin hiljaa. Joo. Sitä on niin kuin aikuistumisen myötä joutunut itseään vähän tuuppaamaankin, että olen puhunut niitä asioista. Joo. Edelleen huomaa, että semmoinen vähän niin kuin ensimmäinen vaisto, kun rupeaa vaikka ahistaa, on se, että nyt hiljaa vaan ja mietit itse mielessäsi. Sun studiohuoneeseen ovi kiinni. Niin, kyllä ovi kiinni ja nyt älä näytä kyyneleitä. Jotain peliä pelaamaan tai videota. Kyllä. Se on aika yleinen. Niin kun... Mikä siis sinänsä, ja sinänsähän se on monissa tilanteissa ihan tervekin tapa, että pakenee sitä tilannetta, mutta jos se on niin kuin ainut tapa se välttelykäyttäytyminen, niin se ei ole pidemmän päälle välttämättä niin hyvä kuitenkaan. Just näin, joo. Entäs lapsuus niin kuin muuten, niin oliko, no sulla joo, sit, toi... oliko sulla niin kuin, kuitenkin, mitä sen vielä, oliko sulla niin kuin isän kanssa semmoisia hyviä juttuja kanssa sitten? Niin kuin... Tosi paljon hyviä juttuja. Ehkä se lisäsi myös sitä kontrastia tavallaan sitten sen pahankin. Et me tehtiin aika paljon perheen reissuja Suomessa, mutta sitten myöhemmin myös ulkomailla. Ja sitten iskä on aina ollut tosi, niin kuin, se on tosi ihmisrakas ja hyvätahtoinen ja semmoinen leikkisä ja huumorintajuinen ja on tosi paljon niin kuin, just meidän lasten kanssa mennyt erilaisissa mielikuvitusmaailmassa, kun ollaan leikitty erilaisia asioita. Että on tosi paljon, on niin kuin enemmän oikeasti niitä hyviä muistoja siitä olemisesta, yhdessä olemisesta. Joo. Harrastit sä jotain lapsena? Niin kuin, oliko sulla jotain siellä Pietarsaaressa jotain futista? Monia asioita. Joo, mä kävin Jaron futistreeneissä kerran, ja sitten mä tajusin, että tämä ei ole mulla, ja sitten mä lopetin. Joo. Mutta mä kokeilin monia asioita. Judoa mä harrastin oranssille vyölle asti. Telinen voimistelua mä harrastin jonkun aikaa. Joo.
juoksua, lenkkeilyä mä oon harrastanut aina. Mutta eniten mä oon kyllä harrastanut just tämmöisiä vähän niin kuin nörttimäisempiä harrastuksia, niin kuin lukemista tai yhdessä vaiheessa mulla oli lapsena semmoinen vaihe, että mä fiilistelin kauheasti valaita. Sitten mä hain kauheasti tietoa valaista ja tein semmoisen valasseinän, missä oli kuvia valaista ja tietobokseja valaista. Että semmoinen niin kuin valasvaihe mulla on ollut. Mm. Ehkä sitten moni tietää, että yksi sellainen asia, joka on kans mun lapsuutta ja nuoruutta aika paljon vaikuttanut, on se, että mä oon ollut niin kuin helluntai-seurakunnassa aika aktiivisena mukana. Joo. Tämä on niin kuin uskonto on ollut läsnä meidän perheessä ja sitten suvussa. Ja mä oon siinä ollut niin kuin itekin teininä aika isosti mukana, mutta sitten mä oon kyllä aika nopeasti alkanut myös erkaantumaan siitä. Ja kun lukiovaiheessa se oli jo niin kuin silleen, olin käytännössä edelleen mukana helluntai-seurakunnan toiminnassa, mutta mieleltäni olin jo aika paljon etääntynyt siitä. Ja armeijavaihe oli sitten semmoinen käännekohta ehkä siinä, että silloin mä sitten jätin sen vähän niin kuin taakseni. Se meni se armeijaan ja sitten niin jäi se uskonto. Joo. No joo, ja sittenhän mä lähdin teologiseen opiskelemaan, niin siinäkin on sitten armeijan muuta. Jälkeen, niin siinäkin on sitten työstetty asioita. Mutta joo, armeijaan mä menin Kauhavan lentosta kouluun. Ja sitten mä kävin Haminassa rukin ja sitten mä tulin takaisin Kauhavaan. No, millä tavalla se on vaikuttanut sun niin kuin ajatteluun se helluntai-seurakunta? Onko se niin kuin, tietysti hirveän iso kysymys, mutta siinä on niin kuin varmaan monta eri puolta. On niin kuin myös semmoista hyvää yhteisöllisyyttä, mutta mä oon myös paljon jutellut, niin kuin, että se myös aiheuttaa jonkun verran semmoisia syyllisyyden tunteita ja on siinä, niin kuin, siinä vähän kumpaankin suuntaan. Se on kuitenkin semmoinen vähän vielä yhteisöllisempi uskonto. Joo, kyllä. Naulan kantaa juuri näin, että siinä on niin kuin hyviä ja huonoja puolia. Mä oon tehnyt videon, miksi erosin helluntai-seurakunnasta. Niin siinä mä käyn enemmän läpi niitä. Joo, siinä mä käyn ehkä enemmän läpi niitä huonoja puolia. Just tämmöistä, niin kuin, sehän varsinkin pienellä paikkakunnalla, niin ne on usein semmoisia aika tiiviitä yhteisöjä, jos on... Mä en ehkä sanoisi sitä ehkä lahkoksi, mutta siinä on niin kuin lahkomaisia piirteitä, semmoista niin kuin ihmisten kyttämistä ja kontrollointia ja seksuaalisuuteenhan suhtaudutaan tosi konservatiivisesti ja siihen liittyen on paljon semmoista niin kuin aika epätervettäkin opetusta ihan nuorille ja näin. Mutta sitten taas ne hyvät puolet, niin helluntai-seurakunnassa kauheasti korostaa semmoista niin kuin vapaaehtoisuuden merkitystä ja mä sain tehdä aina tosi paljon. Esimerkiksi mä harrastan musiikkia. Miksi mä oon sanonut musiikkia, kun sä kysyit harrastuksia? Musiikki on ollut se niin kuin tärkein harrastus. No nyt se aina. Tuli. Sitähän siellä helluntai-seurakunnassa sai tehdä tosi paljon. Ja sit mä oon ensimmäisiä kertoja siellä niin kuin esiintynyt, niin kuin juontanut jotain nuorten iltoja. Ja on saanut tosi paljon semmoista niin kuin esiintymiskokemusta siellä ja varmuutta siihen. Ja ihmissuhteita, kavereita. Joo. Kyllähän siihen niin kuin liittyy paljon. Ja ehkä se, että mä oon ylipäänsä sit kiinnostunut uskonnoista ilmiönä. Niin kyllä se tietenkin siitä lähtee, että mä oon itse ollut yhdessä semmoisessa ensin sisällä, niin sitten sekin on ohjannut. Kyllä mä varmaan, en olisi varmaan teologiseen tiedekuntaan lähtenyt opiskelemaan. No ei sitä koskaan voi jossitella, mutta on se ollut iso semmoinen vaikutin siihen, että mä lähdin sinne opiskelemaan aluksi. Joo. No pystyisit se sanomaan, se video on olemassa, se voi ihmiset käydä katsoa Villeen kanavalla sitten, mutta että... Mikä se oli sitten loppupeleissä se syy, että sä päätit erota? Se oli prosessi kanssa. Ei ollut mitään semmoista yksittäistä hetkeä, että mä olisin niinku päättänyt, että nyt mä jätän tämän. Mutta mä huomasin pikkuhiljaa, että se mitä siellä helluntai-seurakunnassa opetettiin ja uskottiin ja ajateltiin, niin mä en allekirjoita siitä niinku suurinta osaa. Et monessa tavallaan mä ajattelin, että mun niinku oma maailmankuva ehkä ja ihmiskäsitys, niin mun näkökulmasta kypsyi ja kehittyi. Ja sitten taas se ihmiskuva ja maailmankuva, mitä helluntai-seurakunnassa opetettiin, niin jälleen kerran mun mielestä se oli taas sit liian niinku semmoinen takaperonen ja en pystynyt enää sitä allekirjoittamaan. Joo. Tietenkin niinku itse uskoon ja tämmöisiin asioihin mä oon aina suhtautunut silleen niinku avoimin kyselevästi. Ja helluntai-seurakunnassakin ollessa niin kysyin kriittisiä kysymyksiä ja mä en ole koskaan niinku ottanut vaan asioita semmoisena, että nämä pitää vaan uskoa, vaan se tavallaan se, että saa kriittisesti ajatella niistä asioista, niin se ei ollut ehkä semmoinen keskeisin, mutta että sitä huomas vaan, että oma ajattelu ajoi siitä ohi siitä. Joo. Ja sitten sä menit opiskelemaan. Hei, mä ehkä voidaan mennä siihenkin, mutta semmoinen tekisi mieli vielä kysyä, että niin kun, semmoisena niin kun koulun kävijänä ja
nuorena, niin oliko sulle koulu niin kuin helppo ja oletko esimerkiksi kokenut kiusaamista ikinä? Tai? Koulu, siis mä olin, niin kuin sanottu, mä olin nörtti. Koulu, mä innostuin nimenomaan koulusta ja oppiaineista ja opettajista. Mä ihan hirveästi tykkäsin opettajista ja samastuin niihin asioihin, mitä ne opetti. Joo. Et koulu itsessään on ollut mulle aina helppoa ja se ei joudu siitä, että mä olisin jotenkin poikkeuksellinen älykäs tai lahjakas, vaan mä ajattelin, että se johtuu siitä, että mä olin vaan kauhean kiinnostunut niistä asioista ja vietin aikaa kouluaineiden parissa. Mm. Kiusaamista oli varsinkin silloin tuota 7-luokalla, kun siirryttiin yläkouluun, niin semmoista yleistä mopotusta tai miksi sitä kutsuu, mutta sitten oli muutamia tyyppejä, jotka kohdisti muuhun erityisen paljon sitä ihan yhdessä vaiheessa oli jopa semmoista niin kuin vähän fyysistä väkivaltaakin, mutta sitten se loppui, kun iskä otti sen asiakseen. Hyvä. Ehkä semmoisin keinoin, ei ehkä ihan niin kuin kivakoulun tutkituin keinoin hoitanut sitä, vaan soitti kiusaajalle ja vähän ehkä kovisteli enemmän kuin saisi, mutta se loppui siihen se kiusaaminen. Että. Täytyy sanoa, että se on yksi vahvimpia keinoja lopettaa se vielä nykyäänkin, että isä soittaa kiusaajille ja sanoo muutaman valitun sanan, niin kyllä, joo. Nykyään niin kuin vähän se yritetään eri keinoa, mutta se on ilmeellisen tehokas. Kyllä se toimi silloin, joo, tiukka konfrontointi. Joo. Siitäkin mä oon itse asiassa joskus tehnyt niistä kiusaamiskokemuksista videon. Ja mä oon tehnyt myös sitä vanhempia avioerosta videon ihan vaan tälleen puffina, jos joku haluaa niihin tarkemmin perehtyä, mitä mä niistä oon ajatellut. Hei, mä laitan ton Ville sun kanavan tuohon vielä tuohon chattiin, niin oota ihan sekunti. Tässä Villessä on jotain hyvin mystistä. Noniin. Tuossa on toi Villen kanava. Teistä moni tietysti on jo sen käynyt katselemassa, mutta jos haluatte, niin kuin, että rupeaa kiinnostaa ja hänellä on tosi paljon videoita niin kuin näistä omistakin kokemuksista, niin sinne vaan. Ja sä taitat tehdä, no, monta videoa tulee viikossa, ainakin pari säätä, että mä oon katsellut. Joo, no nyt mä teen vaan yhden viikossa, kun mä oon ollut siellä harjoittelussa, niin se on vienyt kauheasti aikaa, mutta mä oon, niin kuin, silloin kun mä oon tehnyt pelkästään YouTubea, niin mä oon yrittänyt tehdä 3 videota jopa viikossa. Huhhuh, kovaa. Nyt se vaihtelee. Joo. No hei, tuommoisessa nuoruudessa, niin onko jotain muuta, mikä olisi niinku vaikuttanut niinku kokemus tai joku seurustelu? Tai onko sulla ollut esimerkiksi jotain nuorena tai mielialajuttuja? Tai? Joo. Mulla ei ole varsinaisesti ollut niinku semmoisia mielialaoireiluita eikä semmoisia. Mulla on ollut yksi semmoinen varhainen seurustelu suhde 15-vuotiaasta 18-vuotiaaksi, joka niinku, se oli tavallaan osa myös sitä niinku hellun tai yhteisön sisäistä toimintaa, niin ehkä se vaikutti, mutta ehkä yksi semmoinen, mikä on vaikuttanut muhun aika paljon, on se, että meidän suvussa ja perheessä on ollut kauheasti niinku yrittäjyyttä korostettu ja on ollut paljon yrittäjiä. Joo. Ja sitten mun paras kaveri, joka on myös mun serkku, niin me sen kanssa hyvin aikaisin niin kuin perustettiin oma yritys. Mm. Me harrastettiin taikatemppuja ja sitten niin kuin sen ympärille käytiin esiintymässä kaikissa päivällisissä päiväkodeissa ja kaikissa mahdollisissa. Ja sitten me ostettiin äänentoistokamaa ja ruvettiin tekemään äänentoistokeikkaa. Oho. Ja tämän kaverin kanssa me ollaan niin kuin tosi paljon puuheltu tuommoisia juttuja, mutta myös ihan muutenkin vaan. Joo. Oltu yhdessä ja tosi läheisiä kavereita, että se on vaikuttanut positiivisella tavalla. Joo. Aika mielenkiintoinen juttu. No, mites sä oot armeijan käynyt pitkään ja sä äsken sanoit, että sä oot rukinkin käynyt ja se tarkoittaa sitä, että sä oot viihtynyt siellä aika hyvin. Ja... No joo, mä lähdin sinne armeijaan aika silleen samalla tavalla kuin mä lähdin moneen muuhunkin asiaan silleen avoimin mielin. Mm. Ja mietin, että jos mä innostun tästä, niin sitten mä innostun tästä ja sitten mä kyllä vähän niin kuin innostuinkin siitä. Ehkä musta on myös vähän semmoista niin kuin suorittajaa, että sitten kun mä aloitan jonkun homman, niin sitten mä haluan tehdä sen niin kuin kunnolla. Mm. Niin jossain vaiheessa mä siellä armeijassa vaan tajusin, että mä otan tästä irti kaiken, mitä tästä saa. Mm. Että kun siellä kuitenkin on pakko olla, niin ollaan täällä sitten täysillä. Jäin kyllä kadussakin, sekin oli ihan mukavaa. Ei mulla jälkeenpäin mitenkään ikävä. Mä hetken aikaa pohdin upseeriuraa, mutta olen hyvin iloinen, että en mennyt sille uralle, enkä jäänyt sille tielle. Olisit jäänyt sinne kapinaiseksi. Joo. Niinpä, ei onneksen jäänyt. Miten sä päädyit opiskelemaan teologiaa? Se on
Siis mun mielestä on tosi mielenkiintoinen ala, ja se mikä on itsellä niin teologiasta aina ollut sellainen iso juttu on se, että ne ihmiset, sori, mulla on tässä tämmöinen ryppy, mulla on suoristettava, ne ihmiset niin kuin päätyy vaikka mihinkä ammatteihin, tutkijoiksi, psykoterapeuteiksi. Se on niin kuin, ja sitten se on niin tieteen alalla niin tosi semmoinen diipi minun mielestä. Joo, se on se kyllä tosi laaja. Niin. Se on tosi laaja ja yleissivistävä. Miten sä siis lähit sinne? Mulla itse asiassa on aina ollut semmoinen, ala-asteelta asti ollut semmoinen urahaave, että mä haluan itsekin niin opettajaksi. Ja sen just varmaan liittyy siihen, että mä ihan kauheasti meidän opettajia ja tykkäsin koulusta. Joo. Aluksi mä ajattelin, että mä haluan matematiikan opettajaksi, mutta jossain vaiheessa mä huomasin, että matematiikka ei ole mun ala. Siinä mä en ole hyvä ja siihen mä en jaksa nähdä töitä. Mutta sitten lukiossa mä löysin niin kuin nämä niin kuin laajemmin tämmöiset ihmistieteet. Uskonnosta mä tykkäsin kauheasti, psykologiasta mä tykkäsin kauheasti, filosofiasta mä tykkäsin kauheasti. Ja ne niin kuin tavallaan, ne mä löysin lukiossa kunnolla. Ja sitten mä ajattelin lukion jälkeen, että no jotain tämmöistä mä haluan opiskella. Ja hain sitten opiskelemaan lukion jälkeen psykologiaa ja teologiaa. Silloin mä en vielä todellakaan niin kuin tajunnut, mitä psykologian pääsykoe vaatii. Se vaatii ihan hulluna duunia, jos sinne haluaa päästä sisään. Se on aika kova. Kyllä. Mä osasin silloin varmaan keskiarvon laskea, ja siinä pitää osata niin kuin tilastomatiikkaa vähän pidemmälle. Niin, ja en päässyt silloin opiskelemaan psykologiaa, mutta pääsin opiskelemaan teologiaa. Ja pääsin itse asiassa Åbo-akademiin, koska mä mietin, että mä en jaksa kauheasti pääsykokeeseen panostaa, ja siellä oli helppo pääsykoe. No sit mä kuitenkin menin sinne armeijaan, ja sit mä ajattelin, että no, teologia, joo, mutta en mä halua sinne Åbo-akademiin, niin sitten mä hain Helsingin yliopistoon ja sitten mä pääsin sinne opiskelemaan. Okei, se on klassikko. Sitten mä pidin vielä yhden välivuoden, tein vaan töitä ja vähän vielä mietin, että onko se se, mitä mä haluan. Sitten mä lähdin opiskelemaan teologiaa. Ja edelleen se opettajuus oli siinä niin kuin tähtäimessä. Ja opiskelinkin aineenopettajan pätevyyden, uskonto, elämänkatsomustieto ja psykologia. Ja se teologisen aika oli niin kuin, se ruokki kyllä tosi paljon mun niin kuin semmoista tiedon halua, koska joka ikinen kurssi siellä oli kauhean mielenkiintoinen ja mä aina niin kuin innostuin kaikesta. Ja sitten mä tein kauheasti sivuaineita, niin kuin psykologiaa ja filosofiaa ja antropologiaa ja kaikkia tämmöisiä hauskoja juttuja. Tosi laaja. Ehkä mä siinä myös vähän niin kuin rakastuin yliopistoon ja en ole vieläkään siellä täysin päässyt eroon, niin sekin vähän niin kuin ei mukanaan. Sä niin kuin tosi hyvin viihdyit ja Helsingin yliopiston teologian laitos, mä jostain saanut semmoisen mielikuvan, että se on niin kuin tosi semmoinen tieteellinen niin. Ja hirveän isot mahikset opiskella vaikka mitä. Että sä viihdyit on, niin tosi hyvin siellä. Viihdyin joo, ja muutenkin Helsingin yliopisto, se on sitten semmoinen paikka, että kun pääsi sinne ja näki mitä kaikkea kurssia siellä on tarjolla niin kuin teologisessa ja teologisen ulkopuolella, koska sähän voit ihan sama, mikä sun pääaine on, niin sulle aukeaa tosi paljon kaikkia erilaisia muitakin asioita, mitä sä voit opiskella. Niin kyllä tykkäsin tosi paljon ja edelleen tykkään, että on hyvä koulu. Joo. Jos haluaa nimenomaan Helsingin yliopistoon ja haluaa päästä sinne helpolla, niin kannattaa hakea opiskelemaan teologiaa. Meinaatko, se on se tie? Se sisäänpääsyprosentti on kyllä aika iso verrattuna kaikkiin muihin aloihin siellä. Että. Joo. Sitten sä opiskelit siitä tosi pitkään. Oliko se niitä, sä oot myös maisteri siitä? Joo, mä oon maisteri siitä ja sitten mä jäin tekemään väitöskirjaa vielä teologiasta. Oletko tehnyt väitöskirjankin? Joo, teologian tohtoriksi asti mä tein sitä hommaa. Onpa kovaa. Sekin oli vähän taas semmoinen, että kun mä tein mun gradun, niin sitten mulla aukesi mahdollisuus jatkaa siitä gradusta yhdessä tutkimusryhmässä, joka oli rahoitettu. Joo. Ja mä sain sitten jäädä niinku töihin sinne. Niin. Exegetiikka on se ala, eli niin kuin muinaisten juutalaisten ja kristillisten tekstien tieteellistä tutkimusta. Ja paljon just niin kuin Raamattuun päätyneitä tekstejä tutkitaan tieteellisesti, mutta myös muita. Mä tutkin semmoisia muutamia muinaisia hebrealaisia tekstejä ja niissä tapahtuneita tämmöisiä niin kuin historiallisia muutoksia. Tosi paljon vertailin hebrean ja kreikan kielisiä muinaisia tekstejä. Joo. Sekin väitöskirja löytyy netistä, jos joku haluaa koittaa lukea sitä. Olen kirjoittanut sen tiimoilta jotain vähän yleistajuisempaakin, jos kiinnostaa. Esimerkiksi semmoinen kirja kuin
kiveen hakattu, pyhät tekstit ja traditiot muutoksessa, niin siinä on yksi artikkeli, jonka mä kirjoitin, joka aika hyvin niin kuin ehkä tavallaan tiivistää niitä, mitä mä oon tutkinut. Kiveen hakattu, se on tämmöinen kokoelma teos. Se on tämmöinen niin yleistajunen kokoelmateos niistä aiheista, mitä siinä projektissa tutkittiin, missä mä olin töissä. Ja siinä on yksi mun artikkeli kanssa. Joo. Ja sä jäit niin kuin sitten töihin sinne vähän niin kuin siihen tutkimusryhmään, eikö se mene silleen? Joo, just näin. Se saa palkan ja sitten sä niin kuin teet sitä työtä ja tutkimusta ja samalla omaa väitöskirjaa. Ja... Kyllä, joo, nimenomaan näin. Joo, mä olin reilu 5 vuotta siinä töissä, että mä tein sen väitöskirjan ja sitten mä jäin hetkeksi aikaa postdoc-tutkijaksi myös. Sinä olet kyllä kerran. Se oli kiva aika ja se oli myös tosi niin kuin kansainvälistä aikaa ennen koronaa, että mä matkustelin tosi paljon. Niin kuin, toi ala on semmoinen, että siinä täytyykin olla niin kuin yhteydessä eri yliopistoihin ympäri maailmaa, niin konferensseja järjestettiin vähän vaikka missä. Joo. Mä kävin varmaan niin kuin tyyliin 10 eri maassa sen niin kuin työnantajan puolesta. Sä menit ja tutustuit sen alan ihmisiin ympäri maailmaa. Ja... Kyllä, joo. Me oltiin 10 kuukautta Saksassa, sitten me olin 5 kuukautta tuolla Oxfordissa ja sitten 3 kuukautta Vancouverissa ja sitten sen päälle vielä konferenssimatkat, jotka oli semmoisia viikonloppureissuja. Siis sä oot pyörinyt Oxfordin kujilla siellä. Joo, siitäkin on video. Saamari. Tai videoita. Mitä ihmettää. Mistä käynyt tilaukseen tämä? Ai jumankaan. Ja Vancouverissa, ihan, joka on siis, jos mun täytyy sanoa, että mulla on yksi unelmakaupunki Pohjois-Amerikassa, mihin sä niin kuin ulkonäöllisesti, mihin mä oon ihastunut, niin se on Vancouver. Eikö se ole niin upea kaupunki? Se on aivan mieletön paikka. Joo. Se on niin kuin suurkaupunki, mutta sitten kun se on siinä jylhien vuoristojen vierellä ja se luonto on siellä ihan niin kuin tosi crazyä, että sinne kannattaa kyllä mennä. Se Vancouver valikoitu silleen, noin 2 muuta valikoitu mun tutkimusaiheen takia, mutta Vancouverin Jenna, mun vaimo, haki tuota harjoittelua. Okei. Ja sitten kävi ilmi, että mäkin voin hakea, jos mä haluan, niin samalla sitten sinne yliopistoon. Siellä oli yksi meidän alan tutkija, niin sitten mä menin sinne kanssa samalla. Hmm. Onko Jenna tullut kuvioihin sitten tässä niin kuin yliopistoaikana? Jenna tuli kuvioihin 2009 me aloitin. Niin seurustelemaan, mutta 2008 me ollaan ekaa kertaa, tai Jenna on ekaa kertaa mut nähnyt ja ollaan juteltu netissä. Et just vähän ennen yliopistoaikoja. Siinä niin kun sen jälkeen, kun mä tulin sieltä armeijasta ja vietin sitä mun välivuotta, niin silloin me ollaan Jennan kanssa tutustuttu. Teillä on pitkä suhde ja te olette naimisissa, eikö se ole silleen? Me ollaan naimisissa jo, me ollaan 2012 menty naimisiin, että pian tulee 10 vuotta täyteen. No niin, arvostettava. Ensi helmikuussa. Kyllä. Joo, mulla on vähän samanlainen, että mä oon kanssa ollut, mulla tulee 18 vuotta nykyisen Elinan kanssa, ja meillä on 16-vuotias lapsi, mikä on mä oon ollut 20, kun mä sain sen. No niin. Nyt meillä on myös kuukauden ikäinen lapsi. Oi, että onneksi olkoon muuten siitä, mä kattelin teidän ihania kuvia. Kiitos. Mutta kiva. Jotenkin heti aina puhuttelee, että sullakin on semmoinen tosi pitkä, niinpä, pitkä tausta, niin. Että sinne niin on kasvettu yhteen niin aikuisuuteen melkein. Nimenomaan näin. Mä aina ajattelen tälle, että minä en niin oikein tunne aikuiselämää ilman sitä toisen. Kyllä se on, näin se on mullakin. Ja ehkä tavallaan me ollaan tavattukin silloin, kun mulla oli ehkä semmoisia niin vähän kasvukipuja. Ja armeijan jälkeen mulla oli jotenkin tosi outo ole, että nyt on niin kuin kaikki pakolliset tehty ja mitäs nyt sitten elämässä pitäisi tehdä. Jotenkin oli semmoinen aika sekava tunne ja sitten me siinä vähän niin kuin vahingossa myös tutustuttiin ja sitten sen toisen kanssa lähdettiin sitä aikuiselämää rakentamaan, niin kyllä me ollaan niin kuin siinä kasvettu yhteen. Joo. Ja pitkä parisuhde on tietenkin niin kuin mielenkiintoinen. Että moni on sitä mieltä, että yhden ihmisen kanssa oleminen on kauhean tylsää, mutta se on kauhean mielenkiintoista, kun ei tiedä. Niin, että mitä tulee ja miten molemmat muuttuu. Ja sitten aina uudestaan löydetään itsestämme ja toisistamme uusia piirteitä ja asioita. Minusta se on niin kuin kiehtovaa niin kuin pitkässä parisuhteessa niin. Se semmoinen, että sehän ei todellakaan ole, niin kuin ainakin minä en tunne sitä semmoisena, että se olisi niin kuin tälleen mennään. Vaan se on enemmänkin semmoista, että välillä on ihan onnessa ja sitten välillä on sille, että jaksaako tätä enää. Niinpä. Ja sitten taas sä niin kuin vaan, jos sä oot päättänyt vähän, niin kuin, se vaatii semmoista päätösvoimaa. Kyllä, ei nytkin kyllä. Me taas meidän pitää jutella läpi tämä ja meidän pitää nyt järjestellä asiat niin, että me päästään yhdessä jonnekin. Tai
Niinpä. Musta se vaatii niin kuin hirveästi niin kuin ponnistelua, mutta sitten se palkitsevuus on siinä, että se on niin turvallinen olo. Kyllä, just näin. No sitten jotenkin se mitä niin kuin yhdessä rakentaa, joka vuosi aina rakentaa sitä enemmän, niin se on jotenkin niin kuin semmoista, mitä ei vaan voi saada mistään muualta. Mm-hmm. Että se on aina joka vuosi se yhteinen matka ja yhteinen, mm-hmm. mihinkä sitä vertaisi, yhteinen katedraali, mitä on rakennettu, ne on aina vaan mahtavampi. Se on aika hyvä. Vancouveri. Vancouveri humorista. Kyllä. Kyllä. Joo. Voi että, siis tuo, on, niin kuin, tuo sun elämä on niin kuin harvinaisen mielenkiintoinen jotenkin. Että hassua, niin jotenkin sä... hassua. Mä en ole pitkästä aikaa niin kuin kertonut mun elämääni taas näin laajasti. Heti kun tulee tähän terapeutin penkkiin, niin tulee tämmöinen hassu kokemus, että summaa kaikkea yhteen ja kertailee. Joo, se on se mun ammatti, että jos niinpä. Mä päästään taas psykologia opiskeluun, mutta jos terapeutti niin kun on jotain, niin ihmiset kysyy multa hirveästi, että mikä ero on psykologilla ja psykoterapeutilla. Niin, se on itselle niin kuin kristallin kirkas, se on se, että psykologihan voi tehdä niin kuin vaikka mitä. Se voi olla yrityksen HR-boss, tai se voi olla mainoksia suunnitella, tai se voi olla auttaja, tai se voi olla mitä vaan. Ja sitten psykoterapeutti on ainoastaan ihminen, joka on yrittänyt kouluttautua mahdollisimman hyvin siihen, että kun se juttelee joku ihmisen kanssa, niin se toiselle tulee mukava olo ja se uskaltaa kertoa asioita ja se on pitkäkestoinen se keskustelusuhde. Se niin kuin on vaan keskittynyt siihen. Se on jo tosi kaukana semmoisesta... Niin kuin... Se on spesialisoitunut. Niin. Mutta kun sä sanoit, että psykologi voi tehdä mitä vaan, niin ei, psykologi ei voi olla psykoterapeutti. No se on siihenkin. Totta, joo. Sen pitää erikoistua siihen. Se on ihan oma polkunsa ja ihan oma juttus. Oma. Onko vielä nykyäänkään semmoista, että niinku voisi jo opiskeluaikana jotenkin saa siihen? Ei, kyllä voi. Kyllä se vaatii sen, kaikki psykoterapeuttikoulutukset vaatii melkein nykyään sen 2 vuoden työkokemuksen. Joo. Niin kuin mielenterveysalalta ja ei sitä voi opintojen aikana. Joo. Toki meilläkin nyt oli yksi tuommoinen niin johdatuspsykoterapian kurssi, jossa niin kuin opiskellaan perusasioita psykoterapiasta ja eri suuntauksista. Mutta... Mm. Ja tietenkin psykologit voi tehdä tämmöisiä niin kuin jotain muita lyhytterapioita tai tämmöisiä niin kuin lyhyempiä hoidollisia keskustelun perustuvia suhteita, mutta ei psykoterapeutiksi voi opiskeluaikana vielä. Mm. Se vaatii sen. Se vaatii sen. Pari vuotta työkokemusta ja sitten hypätään koulutukseen. Kyllä. No meidän pitää mennä siihen sun psykologia-homma hiljalleen. Mutta siis sä oot nyt tässä vaiheessa tavannut sun vaimon. Ja te olette käynyt ympäri maailmaa, sä oot tehnyt väitöskirjan ja matkustanut. Ja, silloin kun mä aloitin sen väitöskirjan tekemisen, niin melko tismalleen samoihin aikoihin mä aloitin YouTuben tekemisen. No niin, nyt päästiin tähän. Miksi sä aloitit YouTuben tekemisen? Se oli taas sitten, mä oon kertonut tämän asian niin monta kertaa, että meidän tulee niin kuin jo automaattiohjauksena. Mä yritän sanoa jotenkin eri tavalla. No niin. Silloin kun mä tein sitä väitöskirjaa, niin se oli kauhean kivaa hommaa, mutta se oli myös niin kuin kauhean, jotenkin mä kaipasin siihen rinnalle jotain luovempaa. Ja kun mä oon aina sitä musiikkia harrastanut ja sitten mä oon harrastanut videokuvausta ja editointia opetellut pienenä ollaan Windows Movie Makerillä, niin sitten kun mä tajusin, että tämmöinen asia on kuin tubettaminen, niin sitten mulla jotenkin klikkasi, että hetkinen, tämä voisi olla semmoinen harrastus tähän niin kuin väitöskirjan rinnalle, jossa mä saan tehdä vähän niin kuin muutakin. Joo. Ja mä löysin siis tubettamisen ihan, mä en edes muista, että kenen tubettajan videoita mä oon alun perin katsonut, mutta mä muistan parhaiten kuin Ed Speaksin varhaiset videot. Ja jotenkin mua puhutteli siinä se Eetun semmoinen rentous. Ja, että siinä mä niin kuin tajusin, että tämmöinen juttu on kuin tubettaminen. Mm. Ja sit mä löysin aika lailla pian sen jälkeen myös erilaisia niin kuin englanninkielisiä tietokanavia. Joo. Ja niitä mä kattelin kauheasti ja sitten mä mietin, että tämmöisiä ihan kauheasti on niin kuin suomeksi. Että voisiko tässä olla jotain, että mä rupesin tekemään eri aiheista, mutta tämmöisellä vähän niin kuin eetumaisella rennolla tyylillä. Mm. Ja sitten siitä se lähti, sitten mä kokeilin tehdä ensimmäisen videon ja sitten mä tein toisen videon. Ja mun toinen video itse asiassa käsitteli psykologiaa muistaakseni. Okei. Okay. Joo, kognitiivista vinoumista taisi olla mun kakkosvideo. Aika mielenkiintoinen. Joo, se on varhaisin aihe, mitä mä oon käsitellyt. Joo. Joo, mutta sitten
se, mä vaan rupesin tekemään niitä videoita ja sitten se vaan siihen jäi koukkuun. Se oli tosi kiva ja sitten siinä kehittyi ja oppi ja kanava rupesi kasvamaan ja rupesi tulemaan tuntemattomilta ihmisiltä kommentteja ja kaikkea. Mm. Niin sitten jotenkin se oli äärettömän kiehtovaa ja sillekin tielle mä sitten jäin. Täytyy muuten sanoa tuosta Edspeaksistä vielä, että se on uskomaton Eetu, että miten iso vaikutus sillä on lukemattomiin YouTubettajiin. Ja se on myös striimaamisessa ihan Suomen ensimmäisiä niin kuin isoja. Niinpä. Että se on myös Twitchissä vähän niin kuin se Grand Old, joka on niin kuin nostanut muita esille. Ja sehän on niin kuin, esimerkiksi itsekin sain hirmu nosteen, kun Edspeaks kysyi mut semmoisen podcastin vieraaksi tuossa vuosi sitten. Et se on kyllä ihme mies siinä, että se on niin ennalta tajunnut näitä juttuja. Se, aika moni on seurannut sitten samoissa, mutta että huikee. Samoissa jäljissä, kyllä. Mun täytyy poimia tuolta Jalmari Siilin kommentti, että en uskalla varmaksi sanoa katsoni Villen ekavideot, mutta ihan ekojen aikaan kyllä törmäsin. Jalmari oli yksi myös semmoisia varhaisia niin kuin. Silloin, kun mä olin jo itse ruvennut tekemään videoita, niin mä löysin Jalmari Siilin kanavan myös. Ja sitten Jalmari teki joskus semmoisen videon, missä se arvosteli kaikkia suomalaisia tubettajia. Siellä on myös mun videota arvosteltu hyvin tiukoin sanankääntöön. No niin. Jalmari on kyllä... Linkkaa se tuohon, jos löydät. Jalmari. Me pitää antaa Jalmarille hei permitit, että se saa laittaa. Kyllä. Se on toi Jalmari, niin se on tämmöinen tiukkasanainen huumorimies, se on... Kyllä, nimenomaan. Huikea. Joku muistelee, että Eetu rupesi tupettaan vähän muun jälkeen. Nyt mä jään tuohon chattiin jumiin, sori. Ei mitään. Mites tupeeni, niin oliko se sun kanavan, niin kuin, että oliko se semmoista, että joutuit niin grindaamaan hirveästi, vai alkoiko sulla kasvaa sitten aika nopeita? Ei alkanut kasvaa nopeita. Ensimmäiset kaksi vuotta meni muistaakseni, että mä sain 1000 tilaajaa. Ja sitten sit se niinku oli vähän nopeampaa, mutta ei se niinku, kyllä sitä on grindattu. Mutta tavallaan mulla kesti kanssa aika kauan aikaa sen oman jutun löytämisessä. Että mä kokeilin aika paljon kaikkea erilaista. Ja kyllähän mä edelleenkin teen paljon erilaista, mutta mä oon löytänyt noita tiettyjä formaatteja sitten, jotka on nostanut hirveästi kanavailla suosittuja, niin kuin esimerkiksi noin listaformaatilla tehdyt videot, niin ne oli kyllä iso semmoinen käänne mun kanavassa. Että silloin, kun mä tein ekaan 50 ihmeellistä faktaa maailmasta ja sitten rupesin tekemään muita tommosia listavideoita, niin ne lähti aika isosti. Itse asiassa eka video, joka lähti niin kuin vähän isommin, oli toi 5 outoa salaliittoteoriaa, jonka mä tein sieltä Saksasta käsin. Joo. Ja se tuntui jotenkin ihmeelliseltä, että siihen tuli niinku tuhansia näyttökertoja. Se oli jotenkin tosi kummallista. Mulla on vähän semmoinen haave nyt, kun tosiaan kun on tätä aikaa sitten enemmän, että saisi ton tuben. Mutta kun se on se tube just itsellä, kun ne videot on suoraan nämä niin vodit tallenneet, niin eihän ne niinku tube-videoina mitään vielä mahtavia ole. Mutta jotkut tykkää, mutta että saisi niinku keksiä semmoisen jutun, että miten ne toimisi. Nämä jutut, näitä vaan joutuisi aika paljon tiivistämään, että siellä kiinnostavia. Että kyllä siitä löytyy. Mutta se on semmoinen, mihin ei ole ollut varaa panostaa vielä. Mutta on niin kuin hieno, miten sä oot jaksanut tehdä, ja onhan sulla nyt tosi iso kanava siellä. Niinpä, joo. Siellä kokeilemalla se, mulle se on selvinnyt ihan kokeilemalla. Mä vaan oon tehnyt kaikkia erilaisia asioita ja koklaillut. Ja kauheasti tietenkin imennyt ideoita muilta tekijöiltä ja englanninkielisiltä kanavilta. Ja ja niin kuin tapoja tehdä on seurannut, miten muut tekee, ja sitten on miettinyt, miten tähän voisi tehdä niin kuin tavallaan tämän, mutta sitten tuo oman persoonan siihen ja tehdä siitä jotain uutta. Se on aika paljon semmoista kokemista. Ja sitten kuuntelee yleisöä, että mistä tykätään myös. Sieltä tulee niin kuin toiveita aina. Kyllä, nykyään tulee aivan kamalasti videotoiveita. Harmi, kun niitä ei pysty kaikkia toteuttamaan. Jalmari ei laittoi se video nyt tuo. No niin, hyvä. No pitää ne klikata se auki. Itsellesi voit katsella sitten viisilasin kanssa Jalmarin arvioita. Myöhäisillasta. Ootko sä ikinä striimannut Twitchiin? En ole Twitchiin, mutta YouTubeen mä oon tehnyt pari semmoista juttelustriimiä. Joo. En ole Twitchiin. Nyt mä oon innostunut kauheasti taas shakkia pelaamaan, niin mä oon seurannut vähän Twitchissä shakkistriimaajia ja haaveillut, että jos jonain päivänä mun shakkiskillsit on semmoiset, että mä kehtaan
tehdä shakkistriimejä, niin sitten mä teen. Mutta vielä ei olla siellä, vielä ei olla lähelläkään siellä. Täällähän on se, onko se Hikaru on se suurin? On joo. Se on ihan loistava. Se on loistava. Ja sitten kun se on vielä niin kuin ihan tajuttoman hyvä pelaamaan. Niinpä, niinpä, joo, kyllä. Tota, on kyllä huippu, kun sä oot silleen tosi tykätty persona niin kuin Twitchin parissakin. Mm. Että paljon on niin kuin puhuttu ja pyydetty. Ja mä, aina kun meillä on semmoisia lähetyksiä, missä me katsellaan niin kuin videoita, niin aika monesti tulee ehdotuksena, että voi joku katsoa Ville joku video. Oh, kiva. Ja että se on... Mm. On se semmoinen, kun se on se sun, sun on niin kuin oma paikkasi siellä tubessa. Joo, ihana kuulla. Kivoja kommentteja tulee myös ihmisillä tonne kyllä. Mm. Videoista. No. Mites tota, miten sä päädyit opiskelemaan sitten psykologiksi vielä? Joo, no se oli taas sitten, tota, no niitä lukion peruja edelleen. Siellähän mä niin kuin innostuin psykologia-nimisestä tieteestä. Ja sitten mä tein tosiaan sen sivuaineen teologisessa perus- ja aineopinnot, jolla saisin psykologian opettajan pätevyyden. Joo. Ja mä silloin ajattelin, että tämä on ihan hyvä näin, mutta sitten olikohan se niinku, siis väitöskirjan tekemisen aika. Mä luulen, että silloin kun me oltiin siellä Saksassa, niin silloin mä jotenkin mua rupesi vaivaan se, että tämä psykologia oli kyllä oikeasti tosi mielenkiintoista, että mä haluaisin ehkä jatkaa sitä. Sitten mä löysin tota... Löysin netistä yhden semmoisen tilastotieteen kurssin, semmoisen kuin I Love Stats, jota Notre Damen yliopisto tarjosi. Sitten mä ajattelin, että mä katson läpällä tämän johdantovideo. Sitten mä muistan, kun mä katsoin sen, niin mä tajusin, että hetkinen, mä niin kuin ymmärrän, että mistä tässä on kysymys. Mm. Tämä tyyppi opettaa niin, että mä tajuan, mitä on tilastotiede ja mitä hyötyä sillä ylipäänsä on. Sitten mä katsoin sen kurssin. Joo. Ja tajusin, että hetkinen, tämähän on oikeasti aika mielenkiintoista tämä tilastotiede, ja mä voin oppia tämän, mitä vaaditaan psykologian pääsykokeeseen. Koska se oli kauan aikaa se kynnys, että mä ajattelin, että mä en pysty niin kuin pääsemään vaan sisään psykologiseen, että kun se on matemaattisesti niin vaativa, että mä en vaan niin kuin pysty siihen. Joo, joo. Mutta sitten siellä Saksassa mä tajusin, että... No, ja siinä meni kauan aikaa kypsytellä, että, no, että ehkä mä voisin hakea sinne. Ja sitten mä löysin samoihin aikoihin, että siinä pystyi hakemaan suoraan maisterivaiheen opintoihin, jos oli tehnyt jonkun kanditason tutkinnon ja perus- ja aineopinnot tietyllä arvosanalla. Mm. Ja sit se ikään kuin vähän niin kuin sinetöi sen, että ei tarvitse mennä tekemään 5 vuoden tutkintoa, vaan riittää, kun menee mitä 3 vuotta harjoittelun kerran. Sitten mä hain toisella kerralla pääsin vasta maisterivaiheeseenkin, koska se tosissaan ei ole, edelleenkään ei ollut helppoa päästä sinne sisälle. Se on kyllä ollut. Tosi paljon käytin vapaa-aikaa vaan siihen, että mä laskin tilastotieteen tehtäviä ja siihen pääsykokeeseen valmistauduin. Vaimo nauriskeli silloin, että sä niin kuin harrastat tuommoista tilastotiedettä. Että... Se on jännä ala, että sinne on niin, niin hurjaa se pääsykoe, kun se on edelleenkin joka vuosi niin kuin... Niinpä. Yksi vaikeimpia päästäviä ja niin, ja kun se on niitä hakupainealoja, minne tuhannet ihmiset haluaa joka vuosi opiskelemaan, niin silloin siitä vaan muotoutuu semmoinen, että se niin kuin pieni prosentti pääsee sisään. Se on kova kilpailutilanne, valitettavasti. Bellaatio nimimerkki kysyy, että jos on opiskellut opettajaksi ja lukee psykologian perus- ja aineopinnot, saako psykologian opettajan pätevyyden? Joo, kyllä. Jos olet tehnyt aineopettajan tutkinnon niin kuin jostain tietystä aineesta, ja sitten siihen päälle teet perus- ja aineopinnot, niin saat sen pätevyyden. Nehän voi tehdä jopa avoimessa yliopistossa ne perus- ja aineopinnot. Joo. Haluatko vastata tuolle hepeelle vielä, tuolle 5-7? Vai että alkaako, Ville, sinua ikinä ahdistamaan tiettyjen videoiden tekeminen, esimerkiksi noin rituaali ja pelottavat perheet? Mulla välillä tulee kylmät väreet, kun katsoo tiettyjä videoita. Se vaihe, kun tekee sitä taustatutkimusta sitä videota varten. Joskus mä oon tehnyt sen virhe, että kun mä oon tuommoista vähän pelottavampaa videota varten tehnyt taustatutkimusta niin kuin myöhään illalla, vähän pimeällä, niin silloin saattaa välillä mennä vähän synkkiin maisemiin ja vähän jopa saattaa tulla semmoista pelon fibaa. Mutta sitten kun sitä videota rupeaa tekemään, niin se on kuitenkin sit niin tekninen suoritus ja sen katsoo siinä monta kertaa läpi ja näin, niin sitten siihen vähän niin kuin tottuu. Mulla on niinku kans, mä tunnistan sinusta semmoisen. Mulla on ehkä vähän kapeampi se kiinnostuksen kohde, mutta mä oon niinku upottanut aikaan ihan suunnattomasti kaikkiin murha, psykologia, kriminaalipsykologia,
Kaikkeen tämmöiseen aivan niin kuin Jep. tuntuu välillä, että jos on striimissäkin katsottu JCS ja siis kaikki semmoinen kiinnostaa jotenkin ihan älyttömän paljon. Se ehkä johtuu, mä olin pitkään töissä, mä olin 9 vuotta töissä Kuopiossa Niuvaniemen sairaalan nuoriso-osastolla, no niin. Missä oli tämmöisiä erityisjuttuja ja sitten tehtiin mielentilatutkimuksia ja se jotenkin on jäänyt minulle niin kuin semmoiseksi ikuiseksi mielenkiinnon kohteeksi, miksi mitä tapahtuu Hyvä. Erikoisessa Joo. tilanteessa. Mä en meinannut tätä kertoakaan tässä, mutta mähän teen mun harjoittelua nyt oikeuspsykiatrialla. Oikeesti? Nämä teemat on tullut tutuksi tässä viimeisen kuukauden aikana. Vau! Wow. Hieno! Ootko just oikeuspsykiatria on tietysti niuvake, niin miten se sinua on puhutellut? Onko semmoinen jäänyt semmoinen, että onpas siisti ala, vai onko se semmoinen vähän niin kuivakka sulle? Miten sä ajattelet? Ei, kyllä on semmoinen, että on siisti ala. Ja jotenkin ehkä niin kuin ne ihmisten elämät on niin kuin niin, ja asiat on niin, niin monimutkaisia, ja niin kuin niissä on niin paljon erilaisia asioita, mitä pitää niin kuin miettiä ja ottaa huomioon, ja paljon semmoisia niin kuin kysymysmerkkejä herää, ja paljon avoimia kysymyksiä jää. Mä jotenkin kiehtoo se, että on tosi niin kuin vaikeeta. Vaikeeta ymmärtää, että mistä tämän ihmisen asioissa on kysymys, ja mikä voisi auttaa tätä ihmistä. Kyllä. Niin kuin jotenkin se kiehtoo. Ja sitten se on kauhean semmoista niin kuin aika niin kuin moniammatillista, että tehdään paljon yhteistyössä eri alan työntekijöiden, lääkärien, hoitajien, toimintaterapeuttien ja jne. Kyllä, kanssa, kyllä. Että se on jotenkin silleen kiva. Kyllä siinä tavallaan toisaalta, kun on tekemisissä ihmisten kanssa, jotka on sinne päätynyt, niin se on niin kuin toisaalta tosi mielekästä, että saa tehdä sitä työtä ja olla niin kuin vaikeassa tilanteessa mukana tukena, mutta sitten toisaalta se on niin kuin tulee sellainen riittämätön olo, että nämä on oikeasti niin kuin, ei, tässä ei paljon ihmeitä voida tehdä niin kuin lyhyessä ajassa. Tosi. Niin vähän sellainen ristiriitainen fiilis. Mä koen, että sanon tälleen sullekin, että niin kuin tämmöisen psykoalan alkupaikkana, kun monestihan sitä mietitään, että onko se heti tuommoiseen niin kuin rankkaan paikkaan, mutta minä olen ajatellut jälkeenpäin niin, että se oli tosi hyvä juttu niin kuin alkuunsa heti, koska siellä oppi tietyllä tavalla niin kuin esimerkiksi psykoosin sairauksien perusteet hyvin ja semmoisen niin kuin minä opin siellä niin kuin nämä sairauksien tasot ja mielialaongelmia ja niin kuin se jotenkin tuli niin kuin tosi syvästi. Nykyään on niin kuin hirmu selkeä kuva, jos vaikka tulee joku asiakas ja se kertoo. Mä ajattelen heti, että okei, tässä on kyse tämmöisistä vähän neuroottistyyppisistä jutuista, että mä osaan tässä aika hyvin neuvoa. Sitten jos mulle tulee vähän joku persoonallisuushäiriöjuttu, niin mä saatan ajatella sinne haastatteluvaiheessa, että hei, nyt on semmoisella tasolla tämä hankala juttu, että mä en ehkä pysty tässä niinku tekemään tarpeeksi parin vuoden aikana. Mä en ehkä tähän lähde mukaan. Nämä jotenkin siellä oppii tosi hyvin, koska siellä on niinku tosi paljon kaikkia persoonallisuusjuttuja ja psykoottisia juttuja. Ja sitten on niinku iso apu. Tietysti sieltä sit puuttuu semmoinen, niinku, miten sen sanoisi, semmoiset niinku oirekirjon niinku sieltä helpommasta päästä olevat jutut. Niitä ei ole hirveästi, mutta iso apu oli itselle niinku uralla. Niinpä. Onpa jännä, että sinäkin olet päätynyt sinne. Niin onkin, joo. Mä hain sinne, kun tuli meillä tuli erilaisia harjoittelupaikkoja, minne pystyi hakemaan, niin se on niin kuin kiinnostunut mua kaikista eniten. Mutta mä oon tehnyt myös vähän opinnoissa vähän oikeuspsykologiaa ja vähän kriminologiaa sivuaineena ja tämmöiset, tai niin kuin rikollisuuteen liittyvät teemat. Ja sitten toisaalta vakaviin mielenterveyden häiriöihin, niin kuin just psykoosisairauksiin liittyvät teemat on kiinnostunut aika paljon. Joo. Näissä opinnoissa. Sitten kun on niin kuin hyvin perehtynyt niin kuin vaikka psykoosijuttuihin, niin sitten ne ei enää silleen pelota ikinä kohdata. Niinpä. Se tulee aika tutuksi ja silleen tietää, että tämä on tämmöinen häiriö. Ja niinpä. Siinä tulee semmoinen hyvä fiilis, että osaa auttaa jotenkin. Kyllä. Niin ja sitten kun tapaa ihmisiä, jotka sairastaa psykoosisairauksia, niin myös niin kuin tajuaa, että no tässä kohdataan niin kuin vain ihmisiä, että ei tämä ole mitään semmoista niin kuin jotain toisesta maailmasta tulevaa henkimaailman juttua, vaan ne on ihmisiä siinä, missä sinä ja minäkin. Kyllä, että, just näin. Että se niin kuin tavallaan normalisoituu. Normalisoituu myös se pää, mitä yleensä pidetään jotenkin kauhean äärimmäisenä ja hirveänä. Mitäs nyt sä oot opiskellut niin kuin aika pitkään ja joo. Olitko sinä opettajan työssä muuten ikinä? No mä ehdin tehdä joitain niin kuin sijaisuuksia töiden ohella ja sitten mulla oli semmoinen puolen vuoden pidempi sijaisuus.
Joo. Siinä ihan opintojen loppupuolella, mutta en mä sitä niinku kunnolla ehtinyt tehdä. Se tutkijahomma niinku vei mukanaan. Toki mä opetin yliopistolla jotain kursseja sitten, mutta en ehtinyt niinku yläkoulussa ja lukiossa kauheasti ole. Ja sitten sulla on tietysti ollut tämä niinku myös tulonlähteenä jollakin tavalla aina tämä tube sitten mukana siinä. Joo. Tube on ollut niinku viimeiset 2 vuotta semmoinen, että mä pystyisin sillä vaan niinku tekemään ihan hyvänkin tulon itselleni. Nämä psykologian opintojen aikana niin mä oon tehnyt niinku käytännössä tätä yrittäjänä ja sitten niitä opintoja. Samalla. Sun ei ole tarvinnut niinku sit muuta työtä painaa siinä rinnalla? Ei ole tarvinnut. Kyllä. Enemmän ollut just niin, että kun haluaa niihin opintoihinkin satsata, niin ei pysty niinku tekemään ihan kaikkea, mitä voisi tehdä jostakin pelkästään tupea vaan päätoimisesti. No mites hei, miten jatkossa, niin nyt kun sä valmistumassa ja tälleen? Joo, tämä harjoittelu on nyt viimeinen asia, että tammikuussa loppuu harjoittelu ja sitten varmaan mä tammikuussa saan jo paperitkin pihalle. Että. Sitten musta tulee psykologi ja sitten ollaan taas semmoisessa elämäntilanteessa, että en tiedä mitä tapahtuu. Onko sulla, nyt sä oot vähän semmoisessa, niin kuin mua kiinnostaa tämmöiset kohdat elämässä, mitä ajatuksia tämä herättää sinussa? Onko sulla niin kuin jotenkin... Sanotaan näin, että mä oon kyennyt jo sulkemaan joitakin ovia, mitä mä en ainakaan tee, mitä mä voisin tehdä. Kun se opettaja, aineenopettaja ovi, sen mä oon sulkenut jo ajat sitten. Jossain välissä mulla oli semmoinen ajatus, että voisiko musta tulla pappikin, ja mä tein ne opinnot, mitä siihen vaaditaan. Mutta sen oven mä oon sulkenut ehkä ihan ensimmäisenä. Sitten toi teologisen tutkimustyö, niin nyt se on ollut semmoinen viimeisin ovi, joka on ollut ehkä vaikeinta sulkea, koska se oli kuitenkin mukavaa ja näin, mutta nyt mä oon tässä niin kuin, sanotaanko, että vuoden sisällä päättänyt, että en mä siihen kyllä tuu enää palaamaan. Ehkä mulla tällä hetkellä on just niin kuin tämä YouTube on semmoinen, että sitten mä en tuu tiputtamaan kyllä, että sitä mä tuun tekee vähintään sivutoimisena, mutta mahdollisesti enemmänkin. Mutta kyllä mua toi kliinisen psykologin homma on kanssa alkanut tosi paljon kiinnostaneen, että jos tulee mielenkiintoisia työmahdollisuuksia sillä saralla, niin saatan niitä hakeakin. Joo. Tube on sulla semmoinen juttu, että oot sä ikinä haaveillut, että jos mä voisin tehdä vaikka vuoden tai 2 tai jonkun aikaa vaan tubea ja panostaa siihen niin kuin ihan täysin? No joo, kyllä se on, ja nyt varsinkin niin kuin ajankohtaisesti, niin on semmoinen fiilis, että voisin tehdäkin niin. Joo. Nythän mä oon 2 vuotta tehnyt, mutta mä oon kuitenkin tehnyt näitä psykologiaopintojakin tässä samalla, niin en mä oikeasti, niin kuin, en ole 100% panostanut tubeen. Niin kyllä mua kiinnostaisi nähdä, että mitä tapahtuu, jos mä niin kuin 100% tee vaan tubea. Tässä oli just vieraana tuo Tomas Grekov oli joskus keväällä, ja sillä oli vähän sama tilanne. Ja se sanoi, että hän nyt lähtee kokeilemaan, että mitä tulee tubeesta, jos sitä paahtaa niin kuin koko viikon. Ja niinpä. Hän on katsonutkin, että hän julkaisee tosi paljon tällä hetkellä matskalla. Niin julkaisee, joo. Mutta nämä on vähän näitä juttuja, sitten kuitenkin tuo ammatti on sulla niin kiinnostavaa, mutta se mikä minusta on tosi hienoa, että että sä voit tuottaa myös tämmöistä niin kuin mielenterveysmatskua, ja sitä ei ole tarpeeksi tubeessa. Niinpä, se on kyllä totta, että kyllähän niin kuin sitä paljon miettii mielessä just vaikka jotain vaikuttavuutta, että jos mä teen jonkun videon vaikka masennuksesta ja sen uusimman videon on nyt katsonut varmaan reilu 20 000 ihmistä, vajaa 30 000, niin okei se, tai sitten, että jos mä viikossa tapaan muutamaa potilasta ja ihan niille psykoedukaatiota masennuksesta, niin pitäisikö jonkun muun tehdä se, jos mä teen ne videot vaikka? Ei sitä tietenkään voi ajatella tolleen, niin kuin, tai voi ajatella tolleen, mutta niin, en tiedä. Kun sitten kuitenkin kokee ne muutamat niin kuin henkilökohtaiset tapaamiset niiden muutamien potilaiden kanssa tosi merkityksellisenä. Kyllä. Ja se on taas niin kuin, se on niin kuin itselle työnä erilainen kokemus kuin se, että teet yhden videon, vaikka sillä videolla saavutetaankin niin kuin paljon enemmän ihmisiä. Hyvä, kun tuo on niin itselle tosi tuttu ajatusmaailma, että on miettinyt hirveästi niin kuin tässä viimeisen 1,5 vuoden aikana, että vaikuttavuutta, että yksilöhoitotyössä sä niin kuin hirveän paljon vaikutat yksilöihin,
Mutta sitten taas nettiin tuottamalla tämmöistä striimiä vaikka, niin vaikuttaa tuhansien ihmisten elämään. Vähän eri tavalla. Mutta niinpä, kuitenkin. Niin. Ootko sä, jos oot ikinä semmoista ajatellut, että jos sulla olisi niin kuin hirveästi ylimääräistä rahaa, että sä upottaisit sen psykoterapiaopintoihin? Kyllä, kyllä mä senkin on nähnyt yhtenä vaihtoehtona, joo. Varmaan jos mä nyt sitten rupean tekemään niitä kliinisen psykologin töitä, niin jossain välissä se olisi semmoinen aika luonteva niin kuin jatkokoulutus tavallaan. Juu. Siihen, että kyllä mä oon sitä, mä mietin sitä jo silloin teologisen aikoina, että se psykoterapeutti voisi olla semmoinen mielekäs. Joo. Mielekäs tota. Mutta se on sitten iso satsaus, niin kuin, paitsi rahallisesti, niin myös niin kuin ajallisesti ja henkisesti. Että tota, sitten Se vaatii sen, että siihen oikeasti haluaa sitoutua ja semmoisen elämäntilanteen, että siihen pystyy sitoutua. Kyllä se on, niin kuin, se on sen 3-4 vuotta, niin tosi intensiivistä se jotenkin. Toisaalta on se hirmu kiehtovaa se opiskeluvaihe, mutta kyllä se myös ottaa aika paljon. Että... Kyllä. Mutta en mä varmaan kyllä silti psykodynaamiseen koulutuksemme, että mä oon enemmän semmoinen kognitiivinen jäpä. Juu. Ja se on niin kuin... Se niin kuin ymmärrän oikein hyvin, ja sitten se on myös niin kuin, eihän psykodynaaminen, sä tykkäät niin kuin tieteestä, niin ei se ole niin kuin niin. Se tieteellisin ala, niinpä. Vaikka se on se grand old ala. Se on se grand old ala, niinpä. Ja minulla oli semmoinen syy vähän siihen psykodynaamiseen, että mä oon niin kuin aina tietyllä tavalla fanittanut Freudia hirveästi. Mm. Ja se on vähän niin kuin se syy, miksi minusta edes tuli sitä. Mä joskus nuorena aloin sen kirjan ja minusta tuli semmoinen, että vau, se on ihan supermielenkiintoista. Kiva. Jotenkin se sitten vei mennessään. Mutta kyllä mä luulen, että niin, kyllä varmaan vähän jokainen niin kuin psykologikin oikeasti fanittaa vähän Freudia. Vaikka se ei ole enää kovin tieteellistä ja yliopistolla pitää vähän olla silleen, että no toi on tuommoista psykologian niin. Historiaa, mutta salaa sitten kuitenkin kotona luetaan jotain unien tulkintaa tai... Kyllä, se on jotenkin. Ja itse niin kuin mietin tuota omaa työotetta, niin on se niin kuin muuttunut. Mä oon nyt ollut, mulle tulee niin kuin ensi keväänä, että mä oon 7 vuotta tehnyt psykoterapiaa niin kuin täyspäiväisesti. Ja kyllä on niin kuin muuttunut ihan hirveästi niin kuin omaa työotetta. Alussa yritti olla semmoinen psykoanalyyttinen, aika pidättäytyvä, mutta eihän se sopinut minun persoonaan yhtään. Sitten mä oon hiljalleen heittänyt vähän niin kuin menemään ja ollut tosi semmoinen niin kuin aktiivinen sen jälkeen. Se toimii mulle paljon paremmin. Joo, ja. No, toi kuulostaa just hyvältä. Mutta sehän on kuitenkin siis kaikista psykoterapian vaikuttavuustutkimuksissakin tiedetään, että se, niin kuin se vaikuttavin on siinä se, että syntyy hyvä yhteistyösuhde terapeutin ja potilaan asiakkaan välille. Kyllä. Ja jos sä oot sun omalla persoonalla siinä työssä, niin paljon todennäköisemmin sulla syntyy sen ihmisen kavali parempi vuorovaikutussuhde. Ja se on sitten oikeasti niin kuin vaikuttavaa. Että se suuntaus on vaan pieni osa sitä koko. Just näin, kyllä. Että ei se niin kuin lopupeleissä se merkkaa eniten. No mites tota... Ja eihän tuommoinen niin kuin psykoterapia ja kliininen työ, niin eihän se oikeasti ole kuitenkaan tiedettä. Että se on jotain muuta. Totta kai niin kuin hoidon pitää olla näyttöön perustuvaa. Ja sinne, jos nyt vaikuttavuustutkimukset näyttäisi, että ei psykoterapiasta ole mitään hyötyä, siitä on enemmän haittaa, niin ei sitä kannattaisi tehdä. Mutta se prosessi, mikä syntyy siinä ihmisen kanssa, niin ei se ole tiedettä. Ei. Siinä on paljon kaikkea muutakin. Se on niin kuin, joo, se on hyvin sanottu. Se on niin kuin moninainen juttu, johon liittyy vaikka mitä... ihmissuhde, tunnejuttuja, persoonan psykologiaa ja siis se on niin kuin, ja sitten siihen muodostuu semmoinen oma tapa, millä sitä tekee ja tietää, että se toimii suurimmalle osalle ihmisistä. Ja sitten tietää myös, että minkälaisia asiakkaita ei ole hirveän hyvä auttamaan itse. Jos niin kuin on hyvä terapeutti, niin sitten osaa sanoa, että hei, mä en osaa tämmöisiä jutuissa hirveän hyvin tehdä. Itsellä on muutama asia, minkä kanssa ei ole niin kuin tarpeeksi perehtynyt. Ja. Se on ammattitaitoa, että tunnistaa sen. Mitä muuta sä haluaisit vielä tälleen lopuksi, ennen kuin otetaan katsoja kysymyksiä vielä, niin mitä sä haluaisit sun elämässä tehdä? Ville korjaa. Joku kommentoi, että Ville korjaa Ville. Toi jotenkin nyt myöhäisillä sanottaa. Kyllä. Niin tota, mitä sä kysyit? Mistä sä vielä haaveilet? Haaveiletko ulkomaan matkoista vai 200 euron viskipulloista vai
Vai lemmikeistä vai mitä sulla on vielä semmoista? On se niinku vähän aikaa sitten, jos olisit kysynyt tämän, niin mä olisin sanonut, että mun niinku välittömin haave on, että ostetaan ensimmäinen oma kämppä, mutta me nyt ollaan ostettu se, niin se haave toteutui kesällä. Onneksi olkoon. Me muutettiin vaimon kanssa ensimmäiseen omistusasuntoon. Ehkä mä haaveilen mitä mä sanoisin? Totta kai joo, matkustelusta, vietystä viskipulloista, mutta mä haluaisin ehkä julkaista enemmän kirjoja, yleistajuisia kirjoja, okay, tietokirjoja. Se on vähän niin kuin jäänyt tässä kaiken alle. Mulla on kaksikin semmoista kirjaprojekteja, jotka on niin kuin jo ideaa pidemmällä. Toista on vähän kirjoitettu ja toista mä kirjoitan yhden kaverin kanssa. Sitä on jo vähän enemmänkin kirjoitettu, mutta niihin mä ehkä haluaisin nyt saada panostettua niin, että ne sais maaliinkin ne projektit. Tietokirjoja. Niitä on niin kuin nykyään liian vähän. Niin, totta. Semmoisia just, mistä me puhuttiin, niitä, mitä oli ennen semmoisia oikein totta, superkiinnostavia. Totta. Joo. Kyllä. Se on semmoinen se, vähän niin kuin... Se, noin yksi. Joo. Joo, mä en tiedä, onko se haave vai onko se... Mikä se on? Kyllä mä ajattelin sen tehdäkin. Joo. En mä tiedä, mä oon suhtautunut jo aika kauan aikaa elämään silleen aika niin kuin avoimesti ja silleen uteliaasti, että no katsotaan mitä seuraavat vuodet tuo mukanaan. Mä oon aika paljon luopunut semmoisista perinteisistä, että esimerkiksi joku niin kuin lasten hankkiminen vaikka, niin mulle nuorempana oli selvää se, että totta kai mä haluan mennä naimisiin ja hankkia lapsia. Mutta nykyään mä suhtaudun siihen tosi silleen, että en mä tiedä, haluanko mä hankkia lapsia. Ja vaimon kanssa puhutaan siitä paljon, mutta ei me sitä niin kuin silleen olla päätetty eikä tiedetä. Moni asioita mä suhtaudun silleen, että kyllä niin kuin elämä tuo mukanaan hyviä asioita, jos vaan menee siihen niin kuin uteliaasti ja avoimesti. Joo, ja tuommoisenkin asiaan niin ne vastaukset tulee tässä tulevina vuosina itsestä, että haluaa niinpä, vai eikö niin halua. Niin, kyllä. En minäkään olisi uskonut välttämättä 5 vuotta sitten, että mä enää uskallan niin kuin haaveilla niin, vauvasta, niin, kun ei se silloin aikana onnistunut se toinen, niin sitten tuli pitkä väli, että oli silleen vähän niin kuin luovuttanut sen suhteen. Sitten vaan jotenkin tuli korona ja tuli liikaa aikaa ajatella ja sitten tajusi, että jotenkin kaipaisi vielä, niin kuin, en ole vielä valmis siihen, että elämä voi muuttua sitten tosi nopeita. Just näin, ja se on niin kuin aika tärkeä oivallus, että elämä voi tosissaan muuttua tosi nopeasti. Et sitä voi niin kuin voi olla semmoisessa hallinnan harhassa, että nyt mulla on niinku selkeästi, mä tiedän mitä tulee tapahtua 5 vuoden tai 10 vuoden päästä, mutta oikeasti sä et voi tietää. Ja sitten jos puhutaan niinku ylipäänsä elämän epävarmuudesta, sairauksista, kuolemasta, tragedioista, niin nekin tulee vaan jostain kulman takaa yhtäkkiä, niinkään sä et voi varautua. Ei, niin. On tavallaan hyvä olla niinku joustava myös omia suunnitelmiaan kohtaan ja tiedostaa se, että elämässä on ihan kauheasti semmoista, mihin ei voi vaikuttaa. Ja sitten vaan niin kuin mennään tilanteen mukaan. Joo. Mutta yksi sellainen asia, minkä mä oon aloittanut tässä vuosi sitten, on, että mä oon ruvennut sijoittamaan osakkeisiin ja rahastoihin. Mä innostuin siitä vähän, niin ehkä mä sitä haluan viedä vielä vähän eteenpäin. Onko se ollut, eikö siihen saa upotettua aikaa niin ihan hullua? No joo, saa kyllä. Ja varsinkin siihen, kun tutustuu eri firmoihin ja eri osakkeisiin ja miettii, että no mihinkäs nyt laittaisi rahaa ja myykö tai pitääkö tai ostaako lisää. Ja siihen saa kyllä aikaa kulumaan, jos haluaa. Ei musta ole mikään semmoinen tullut, että mä siihen käyttäisin kauheasti aikaa, mutta se on semmoinen vähän niin kuin pieni harrastus. Mutta myös, ehkä myös vähän semmoinen tulevaisuutta turvaava asia myös, että menee vähän rahaa aiemmin ja se kasvaa siellä vähän. Niin sitten jos se menee hyvin, niin sitten tulevaisuudessa voi nauttia siitä. Niin kyllä, sitten jos se menee huonosti, niin sitten syödään näkkileipä. Niin. Mutta se on ihan semmoinen hauska oman maailmansa kanssa. Joo. Onko jotain vielä, mitä sulle tulee mieleen, mitä sä haluaisit sanoa, vai otetaanko vielä katsojilta voi parit kyssärit? Saatte hei, raapustaa Villelle tai minulle, joo, tai Villeille kysymyksiä. Mutta muuten mä sanon, että kiitos ihan tosi paljon, kun tulit ja ollut tosi mielenkiintoista kuulla tuo. Sulla on aika jännä elämä, silleen sä oot tosi paljon kerennyt kaikkea tehdä ja opiskella ja tubea ja
Kiitos itsellesi, että tota annoit mulle ilmaisen psykoterapiasessioon. No mitä, nämä maksaa yli 100 euroa pahimmillaan. Että tota. Tämä jos oli tämmöinen ilmainen pieni iltapäisessä. Tämä olisi tupla tunti periaatteessa. Kyllä. Ja se aika kallis on. Joo. Ja on se niin hurja tilanne. Tuleekaan sulta vielä lasku, en tiedä. Ei tule lasku. Joo, joku tuolla ehdottaa, että seuraavaksi vieraaksi Petteri Mikkonen, niin pyydäpä tosiaan Petteri. Hei, mä pystyn ylös. Petteri Mikkonen. Petterillä on myös niin kuin mielenterveysasioihin liittyen kokemustietoa, mitä hän on munkin yhdessä podcastissa jakanut. Niin teillä olisi varmaan hyvä keskustelu Petterin kanssa. No tota niin kuin... Tämä kanava kun on tämmöinen, että mulla on vieraita yleensä ainakin yksi viikossa, niin sehän on niin kuin ihan, se on se mun suurin työmaa niin kuin aina kyselee. Mä aika rohkeasti kysyn ja aika moni sanoo nykyään, että kyllä, tietysti kun täällä on käynyt niin monta tunnettua ihmistä jo, niin se on silleen kiva, mutta että kiva, että tuli tämmöinen vinkki. Petteri Mikkonen. Joo. Ehdottomasti. No hei, sitten mä voin lukea näitä kysymyksiä, niin tulee sitten tuonne bodyhin oikein, niin joku kysyy, että ootas. Tuossa oli. Onko Mäkipelto lukenut David R. Hawkinsin teoksia? David R. Hawkinsin. Mikäs se? Mullakaan ei sano heti mitään. Ei, nyt ei soita kelloa. Sori, mun täytyy googlettaa. Todennäköisesti en ole, kun mun täytyy googlettaa. Todennäköisesti et. Joo. En ole kyllä lukenut joo. Ei. Joo, tietoisuus, hengellisyys, teemoja. En ole kyllä perehtynyt kaverin lainkaan. Mutta otetaan vinkki vastaan. Entäs Vertitse kysyy, että onko videoiden tekeminen ikinä pakkopullaa? No siis joskus voi olla semmosia, että kun mäkin olen esimerkiksi päättänyt jo kauan aikaa sitten, että mä aion julkaista niin kuin säännöllisesti, joka viikko pitää tulla video. No kyllä mä sitä joustan sitten välillä oman jaksamisen takia, mutta tota, periaatteessa on tehnyt sen päätöksen, niin joskus voi olla semmoinen, niin kuin, että nyt on vitsi, nyt tämä ilta mun pitäisi tehdä videota ja en kyllä jaksaisi, mutta kun mä oon päättänyt, että mä haluan sen julkaista ja tehdä, niin mä teen nyt vaan. Mutta sekin on tavallaan semmoista positiivista pakkopullaa, kun se kuitenkin perustuu siihen omaan päätökseen, että haluaa tehdä sen videon ja haluaa julkaista sen. Mm. Että ei aina tietenkään ole missään hommassa aina semmoinen samanlainen niin kuin tosi kova fiilis, että jee, nyt mä teen ihan mieletöntä. Aina joka hommassa, mitä tekee videon aikaa, niin tulee semmoisia hetkiä, että aina ei saa semmoista samanlaista fiilistä, mutta pääsääntöisesti mä kyllä saan videoiden tekemisestä aika kovat fiilikset, niin kuin verrattuna mihinkään muuhun, mitä mä oon elämässä tehnyt. Ja sitten mä usein myös aiheet valitsen sen mukaan, että mikä mua innostaa sillä hetkellä. Mulla on kauheasti videoideoita, ja vaikka myös hyviä videoideoita, niin jos ei, niin silloin maanantai-iltana innostaa mua, kun mä rupean niitä tekemään, niin sitten mä en tee sitä. Joo. Mä teen joku toisen. Joo, ihan, siis hirveästi puhuttelee tää sun puhe niin kuin minua, koska joo. Tuntuu, että ihan samalla lailla sitä niin kuin välillä on ihan älyttömän inspiroiva vaikka kuukausi striimata ja sitten välillä on semmoinen, että vähän niin kuin joutuu vääntämään, mutta sitten aina kun on laittanut päälle sen, niin tulee hyvä fiilis. Mm, niinpä. Niin kuin loppupeleissä. No Kikkamasala kysyy, että uskotko, että keskiverto lukion papereilla esimerkiksi voisi päästä psykaalle sisään? No valitettavasti nyt kun edellinen hallitus teki tämän muutoksen, että YO-papereilla voi niin kuin päästä suoraan sisään opiskelemaan esimerkiksi psykologialle, niin psykologialle ne niin kuin mitä sulla pitää olla kirjoitettuna, niin ne on asettunut kyllä aika korkealle. Mä en nyt muista tarkalleen, mutta googlettamalla selviää, että kyllä siellä pitää olla niin kuin L ja E:tä ja aika muista riviä. Mutta onneksi edelleen on sitten kuitenkin se pääsykujen väylä olemassa. Eli jos ne lukiopaperit ei ole ihan siellä tasolla, millä pääsee suoraan sisään, niin sitten voi joko parantaa niitä papereita, sitähän saa rajattomasti uusia, tai sitten panostaa siihen pääsykokeeseen ihan hulluna. Ja se on varmaan ehkä helpointia siinä vaiheessa, että selvittää, mitä pääsykokeeseen pitää osata, ja tekee vaan niinku duunia sen eteen. Just näin. Et siellä taitaa olla vielä kuitenkin se eroteltuna se tietty pääsykoe, on joo, on. Minkä ne ottaa tietyn määrän, mutta suurin osa otetaan niinku lukion niinku ylioppilaskirjoitusten perusteella, mutta sitten on myös heitä varten, ketkä ihan hurjana panostaa pääsykokeisiin, niin kyllä sitä kautta voi, mutta se tietysti helpottaa, jos on ne hyvät. Niinpä.
Muumimammi kysyy, että mistä saat inspistä musiikin tekoon ja onko koska tiedossa Sumusateelta uutta musiikkia? Voi ihanaa, joku muistaa Sumusateen. Se on mun bändi siis. Okei. Se on bändi, joka edelleen kyllä on siis aktiivinen, mutta se ei ole vaan ollut kovin aktiivinen viime vuosina. Että. Meillä on Sumusateen kanssa, meillä on kaksi tai kolme bändin jätkää, jotka niin kuin elättää sitä aika paljon. Ja ne niin kuin aina laittelee demoja, että hei nyt tehdäänkö tämmöinen biisi, mutta sitten jotenkin kun ihmiset elää niin eri puolilla Suomea ja tekee kaikenlaista, niin siitä ei oikein koskaan meinaa tulla mitään. Mutta vastaukseni sun kysymykseen, niin en tiedä. No niin. Mutta meillä on demoja työn alla. Katsotaan, tuleeko ne joskus ulos. Taas tosta vielä ainakin yksi, niin sitten mä päästän sut kuule illanviettoon perjantai-iltana. Tämmönen. Siis mun täytyy herätä huomenna 7.45 yliopiston harjoittelun ohjausseminaariin, joka on 4 sessiota, pitää käydä tässä harjoittelun aikana. Joo, no lauantaina, kun ihmiset on arkipäivät harjoittelussa, niin seminaari järjestetään sitten iltaisin tai lauantaisin. Mulla pitää herätä huomenna 9 ja jatkaa Millennium Falconin rakennusta, mistä on tekemättä vielä suuri osa. No se on huomattavasti kivempaa, kun saa rakennella sitä. Se on yllättävän kivaa pakko myöntää. Mulla äsken vähän meni hermot, koska mun keskittyminen alkoi niin olla sille, kun mä olin 2000 palaa liimannut toisiinsa. Onko sulla aamustriimi siitä vai teetkö sä sitä itseksessä? Siis mä striimaan sen kokonaan. Mä oon tänään striimannut sitä 9 tuntia. Tämä striimaaminen niin kuin varmaan tubettajan mielestä niin kuin ihan hullua. Tässähän on semmoinen juttu, että mitä pitempi, niin sitä parempi. Niin, tällä hetkellä on villitys semmoiset striimit, että tehdään semmoisia, että ne jatkuu niin kauan kuin ihmiset subaa, niin yksikin tyyppi striimaa 100 tuntia, se nukkuu välillä striimissä ja se on mennyt ihan hulluksi, mutta mä tosiaan huomenna jatkan, itsekään nukkuu välillä ja yleensä mä teen niin semmoisia 2-3 tunnin tämmöisiä täsmä. Mutta toi on semmoinen juttu, tämä, mä oon näistä innostunut. Niin. Joo, toi on kyllä todella upea ja siitä tulee varmaan hieno. Pitää seurata sun striimausta siitäkin sitten. Otetaan vielä tosta. Klikmik kysyy, että uskotko millään tasolla yliluonnollisiin asioihin, kuoleman jälkeiseen elämään tai muuhun sellaiseen? No niin, sieltä tuli heti kysymys, jota oikeastaan kaikissa mun striimeissä kysytään. Ja musta tuntuu, että mä aina vastaan siihen eri tavalla. mä suhtaudun avoimin mielin ja tiedostan sen, miten vähän me tavallaan tiedetään tästä maailmasta edelleenkin ja maailman niin kuin perusrakenteista. Et mitä enemmän opiskelee tieteitä ja vaikka filosofiaa, niin sitä enemmän tajuaa, että miten vähän me tajutaan tästä maailmasta. Mm. Et on paljon varmasti sellaisia ilmiöitä, mitä me niin kuin, tai ylipäänsä niin kuin historian saatossa on ollut paljon sellaisia asioita, mitä on ajateltu, että ne on yliluonnollisia, mutta sitten kun me ollaan ymmärretty tästä maailmasta enemmän, niin niistä onkin tullut luonnollisia. Niin kiinnostaa nähdä, että mitkä on semmoisia asioita ehkä tulevaisuudessa, mikä tulee muuttumaan, mutta mä en tiedä, mä suhtaudun tosi avoimesti. Mä en usko semmoisiin kauheasti semmoisiin niin perinteisiin, tai suhtaudun aika skeptisesti tämmöisiin niin kuin johonkin UFO-havaintoihin, tai että ihmiset näkee jotain henkiä tai enkeleitä tai muita, tai tavallaan mun mieli toimii niin, että mä löydän sille aina sen luonnollisen selityksen. Ja sen, että miksi ihmisen psyyke haluaa tämmöisiä nähdä. Mutta en mä silti voi väittää, että mä voisin siltikään sanoa, että ei ne voi olla totta. Että maailman rakenteiden edessä pitää olla aika nöyränä kuitenkin. Siihen oliko tarpeeksi ympäripyöreä vastaus? Siihen on hyvä lopettaa. Hei! Kiitos ihan super paljon. Jos sulle on ok, niin laitetaan tästä tämä tallenne sinne tubeen. Joo, totta kai. Totta kai. Ja säkin, tässä oli kivaa keskustelua ja tosi mielenkiintoista settiä sun elämästä. Minä ainakin sain niin kuin ihan, mä oon jonkun verran kattonut se, mutta mulla on semmoinen tapa, se on vähän semmoinen terapeutin tapa, että mä aina en missään tasolla niin kuin sano, että mitä mä tiedän ihmisestä, koska se sulkee niin paljon hyviä keskusteluja. Joo, se on just hyvä. Mennään vähän niin tyhjällä paperilla aina. Niinpä. Niinpä. Oli tosi mielenkiintoista. Ja siellä menee ehkä joku 3-4-5 päivää, kun se tulee sinne tubeen. Mutta no niin. Erittäin. Se tulee sinne ja mä voin jakaa sitä ihmisille, mutta mä en tule todellakaan katsomaan tätä itse alusta loppuun. No niin. Mun psyyke ei kestä katsoa, että mitä mä oon kaikkea hypätellut tässä. Hyvin meni. Oli tosi mielenkiintoinen. Mä veikkaan, että aika niin kun, silleen, tosi semmoinen täsmällinen ja hyvää keskustelua.
Joo, hyvä. Ja hei, kiitos. Kiitos sulle tosiaan ja kiitos myös tästä hommasta, mitä sä teet. Sä oot rakentanut jotain tosi ainutlaatuista tänne Suomeen ja siitä tulee vielä jotain vieläkin isompaa ja tärkeämpää. Mulla on ihan samanlainen fiilis. Ja, hyvä. Mä oon semmoinen tosi positiivinen, että mä niin kuin uskon, että tämmöisellä hyvällä voi niin kuin saa paljon aikaiseksi. Ja haluan niin kuin nähdä, että no kuinka moneen ihmiseen voi vaikuttaa tässä tulevina vuosina tällä sisällöllä. Ja toivon, että mahdollisimman moneen. Ja Suomessa on paljon ihmisiä, ketkä ei saa apua, vaikka ne haluaisi. Niinpä. On todella paljon, ihan liian paljon. Hei, hyvää yötä. Mukavaa seminaaria huomenna. Ja sitten kun valmistut, niin... mä onnittelen sua sitten. Mä en sano vielä mitään, mutta niin. Ja tsemppiä oikeuspsykiatrialle. Oot hienossa paikassa. No niin, kiitos paljon ja hyvää yötä sulle ja hyvää yötä kaikille, jotka oli täällä. Kiva, kun olitte. Ja tsemppiä sulle siellä, kun säilyy huomenna. No niin, moro. Just. Moi.